Niin, hyvää huomenta kaikille ja tervehdys täältä Seinäjoelta tämmöistä hienosta uudesta apilakirjastosta. Ja tervetuloa seuraamaan perheystävällisten työpaikkojen kehittämisverkoston tilaisuutta. Mä oon Jaana Vastamäki STM:stä ja tosiaan ollaan nyt tänään täällä Etelä-Pohjanmaalla koolla. Me ollaan viimeksi oltu koolla siellä Porissa. Ja sitä ennen oltiin siellä kuntatalolla Helsingissä. Ja tosiaan seuraavan kerran mä sanon nyt jo tässä heti, että me ollaan seuraavan kerran muuten koolla sitten siellä Päijät-Hämeessä, Lahdessa näissä merkeissä. Mutta tänään täällä Seinäjoella meillä on kolmen mielenkiintoisen työpaikan perheystävälliset käytännöt esillä. Meillä on täällä Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri. Sitten meillä on pelastuslaitos ja sitten meillä on S-Market-kivistö. Eli kolme hyvin tämmöistä erilaista työpaikkaa, eri alojen työpaikkaa, joista kuulette sitten heidän perheystävällisistä käytännöistä, mitä on tehty ja minkälaisia asioita kehitetty tähän mennessä ja mitä niistä on kenties opittu. Ja meillä on tosiaan täällä niin kuin tututtuun tapaan käytetään tätä puimala-menetelmää tässä työskentelyssä, eli tällaista vuorovaikutteista keskustelevaa työskentelytapaa, josta kohta sitten kertoo tarkemmin Katja Sankalahti THL:ltä. Ja tosiaan tähän keskusteluun ensin on työpaikat äänessä ja sitten siihen keskusteluun voi osallistua täällä paikan päällä tai sitten myöskin sieltä verkon välityksellä, tai siis ei verkon välityksellä, mutta myöskin verkko-osallistujat voivat osallistua WhatsAppin kautta. Eli mä sanon taas sen WhatsApp-numeron. Eli se on tuo 044 4255 979. Niin tuommoisen numeroon voi lähettää WhatsApp-viestejä, ja sitten meillä on täällä Eve, joka niin kuin nostaa ne tähän keskusteluun. Mahdolliset kysymykset tai kommentit. Mutta tällä tavalla lähdetään liikkeelle. Ja nyt ihan ensiksi meillä on tässä tämmöinen vähän alustava puheenvuoro. Ja sen tulee meille pitämään Etelä-Pohjanmaan sote- ja maakuntauudistuksen henkilöstöasioiden vastuuvalmistelija Kaija Metsäranta. Ole hyvä, Kaija. Kiitos ja tervetuloa tänne kaikille ja huomenta munkin puolesta. Ja sillä lailla tästä tulee varmaan mielenkiintoinen päivä, eli iltapäivällä kuullaan sitten näitä kokemuksia tästä niin perheystävällisen työpaikan käytännöistä, mutta se, että me saatiin onneksi nyt tähän maakuntavalmistelu pääsi tähän mukaan, eli sillä lailla ajatuksena kerron, eli meillähän on uusi maakunta tulos ja sinne tulee yhteensä vajaa 10 000 henkilöä tulee siirtymään ja 28 eri organisaatiosta. Ja ajatellen, että meidän pitää nyt luoda tämä uusi maakunta niin, että se tulee olemaan houkutteleva työnantaja ja varsinkin vetovoimainen. Ja kun ajatellaan, että meille siirtyy tällainen henkilöstömäärä, niin mikä on se meidän vetovoima sitten tulevana maakuntana. Ja tämä oli sillä lailla tosi hyvä mahdollisuus, koska perheystävällisyys ja työpaikkana, eli kuinka tämä työ ja muu elämä yhdistetään, ja se tulee olemaan vielä tärkeämpi, kun ajatellaan tulevaa maakuntaa, eli me saadaan ihan oikeasti sitä vetovoimaa sinne maakunnan puolelle. Ja sillä lailla tämä kuulosti heti houkuttelevalle, eli kun ajatellaan, että tässä nyt on esimieskoulutusta järjestetään ja varsinkin tämä perheystävällinen työpaikka, sairaanhoitopiiri onneksi lähti kans mukaan, eli heillähän on tosi laajana tämä jo koulutuksena, mutta sitten tämä maakuntanäkökulma, eli me saatiin nyt seitsemästä organisaatiosta niin osallistujia tähän esimieskoulutukseen, joka oli tosi hyvä. Ajatellen tulevaa maakuntaa, meidän pitää saada sellaisia yhtenäisiä käytäntöjä ja tämä on hyvä keino siihen. Ja tietysti tämä yhteistyö vielä yritysten kanssa, niin tämä oli tosi mielenkiintoinen juttu maakunnan näkökulmasta.
Sitten toisen pään kautta me saadaan tietysti tästä sitten vielä se esimiesvalmentajakoulutus. Eli nyt kun ajatellaan tulevaa maakuntaa, niin meidän pitää sitten vielä saada tätä ajatusta siirrettyä sinne tulevaan maakuntaan. Ja tämä aika mikä nyt on, eli nyt kun lait tulee voimaan, niin sitten me keritään nyt jo sitten tätä ajatusta viedä sinne tulevassa maakunnassa jokaisessa organisaatiossa, ja sitten saadaan siirrettyä tätä tietoa sitten vielä näiden valmentajien kautta koko maakuntaa. Eli sillä lailla tämä oli tosi hyvä mahdollisuus, että saatiin tähän niin maakuntavalmistelun kautta tulla mukaan. Ja nyt toivon, että saadaan hyviä kokemuksia. Me tehdään henkilöstöpolitiikkaa parasta aikaa, ja sitten sen kautta tullaan tekemään näitä henkilöstöpoliittisia linjauksia. Eli siellä tulee olemaan tämä perheystävällinen työpaikka yhtenä osiona ja prosessina. Eli nyt sitten saadaan tämän kautta nyt jo sitten niitä hyviä työkaluja tulevaan maakuntaan. Eli tervetuloa munkin puolesta. Kiitoksia Jaana ja Kaija avauspuheenvuoroista ja munkin puolesta kaikille oikein lämpimästi tervetuloa. Ja mä oon siis Katja Sankalahti ja tulen THL:stä ja tänään toimin täällä jututtajana. Ja toivon, että tuosta kamerasta huolimatta tulee semmoinen leppoisa jutustelutunnelma, että saadaan mukavasti ajatella ääneen omia ajatuksia kommentoida. Aikataulu on sillä tavalla rytmitetty, että päästään liikkeelle sairaanhoitopiirin kokemuksista ja sen jälkeen siirrytään S-Market-kivistön kokemuksiin ja sitten vielä Lapuan palolaitoksen kokemukset puintiin. Ja Puimalan tarkoituksena on jäsentää omia kokemuksia ja ajatuksia ja sitten sen lisäksi ennen kaikkea vertaisoppiminen, eli semmoisena vertaisfoorumina. Kuullaan, mitä toiset on tehnyt ja mitkä asiat näistä voisi olla sellaisia, mitkä toimis meillä vai toimisiko ja niin edespäin. Ja striimaus on järjestetty sitten sen vuoksi, että saadaan mahdollisimman laajalle valtakuntaan levitettyä tätä teidän kokemuksia ja sanomaa, ettei kaikkien tarvitsisi keksiä polkupyörää uudelleen. Mä luulen, että mä oon käynyt kaikkien näihin jutusteluun osallistuvien kanssa ainakin jonkinnäköistä viestintää tätä ennen, eli kaikilla on varmasti täällä selkeänä, mutta sinne etäyhteyksien päähänkin, että tosiaan tämä edetään sillä tavalla, että tässä edessä nyt yleensä me oltaisiin ringissä ihan aidossa semmoisessa kasvokkaisessa jutustelutilanteessa, mutta nyt kun me striimataan, niin sitten me ollaan vähän tällä tavalla estraadimuotoisesti, mutta että yritetään päästä kuitenkin katsekontaktiin tässäkin. Ja katsotaan, minkälaisia toivottavasti tyhmiä ja ihmetteleviä kysymyksiä keksin, mutta että kun tulee kokemuksia, niin sitten me yritän tarkentaa. Mutta että jos tulee hätä, että jää niin kuin jotakin asiaa, mihin mä en tässä jutustelussa puuttu, niin sitten meillä on aina jokaisen työpaikan jälkeen semmoinen 10 minuuttia aikaa sille, että kaikki voi esittää kysymyksiä ja kommentteja, niin sitten saadaan varmasti niinku täyskattaus tähän esille. Ja tosiaan Eve on lupautunut sitten sieltä etäyhteyksien päästä hoitelemaan WhatsAppia, että sitten sopivassa kohtaa aina Eve viittoilee mulle ja katsotaan, että otetaan sieltä kysymyksiä tai kommentteja tähän samalla esille. Mutta oikeastaan huomaan, että ehkä me päästäänkin aikataulua etuajassa liikkeelle, mikä on hyvä asia, koska meillä on sitten vielä työpaikkojen lopuksi tämmöinen valtakunnallinen ja maakunnallinen niin kuin reflektio siitä, että mitäs meidän joukot ovat saaneet maakunnan ja valtakunnan tason toiminnan näkökulmasta näistä kokemuksista itselleen ajatuksia. Ja tämä on siinä mielessä vähän erilainen kuin Helsingin ja Porin tilaisuus, että meillä on myös tutkimusnäkökulmaa mukana, mikä aina lisää tietenkin kiinnostavuutta myöskin. Ja otetaan sitten siinä lopuksi, niin nyt meillä oli varattuna siihen alun perin 20 minuuttia, mutta kun me päästään näin jouhevasti liikkeelle, niin sitten me saadaan siihenkin vähän enemmän. Ei ole niin kiire juosta läpi tätä ohjelmaa. Mutta mun puolesta tervetuloa ja mä toivotan nyt sitten tänne eturiviin sairaanhoitopiirin edustuksen. Olkaa hyvä, tulette pääsette sitten esittäytymään ihan
Itse asiassa on mukava aloittaa tämä niin lämmittelemällä, mutta voit vapaasti siitä valita paikat. No niin, Kari Jokinen, Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin henkilöstöjohtaja. Marja Mäkiniemi ja työhyvinvointisuunnittelija. Mari Puska, mä oon kemian laboratoriossa labrahoitajana. Nyt voitaisiin lähteä ihan sillä tavalla, että saatte yhdessä tai katsotaan miten luontevasti te alatte kertoa tätä siitä, että minkälaista perheystävälliset toimintaa sairaanhoitopiirillä on järjestettynä. Että vähän lyhyesti esitellään muille tässä läsnäolijoille, että mitä teillä on tehty ja sitten lähdetään tarkentamaan ajatuksia siitä, että minkälaisia kokemuksia. Jos mä aloitan, niin mehän lähdettiin tähän hankkeeseen viime vuoden keväällä jo liikkeelle ja mukaan. Tässä matkan varrella niin meille on ainakin ihan selkeästi se tosiasia niin kuin tullut entistä selvemmäksikin, että meidän pitää myöskin tuolla sairaanhoitopiirissä entistä enemmän panostaa siihen, mitä on niin kuin meidän henkilöstön ja ihmisten tämmöiset yksilölliset tarpeet, jotka liittyy siihen työelämän ja vapaa-ajan sovittamiseen. Se, että me myöskin joudutaan ja jatkuvastikin tulevaisuudessakin joudutaan päivittämään niitä pelisääntöjä, että millä me ylipäätänsä niin kuin kohdellaan meidän henkilöstöä tasa-arvoisesti. Eli tällä tasa-arvoisuudella tietenkin tarkoitan sitä, että vaikka me ollaan tämmöisessä hankkeessa, niin meidän pitää kuitenkin työnantajana huomioida kaikki ja koko meidän henkilöstö tasa-arvoisesti. Ja siitä näkökulmasta onkin ollut niin kuin erittäin hyvä, että lähdettiin tähän hankkeeseen mukaan, jolloin me voidaan niin kuin edelleen tuoda sitä avoimen ilmapiirin ja keskustelevan ilmapiirin henkeä tuonne meidän työyhteisöihin nimenomaan tämän vapaa-ajan ja työelämän sovittamisen näkökulmasta niistä yksilöllisistä tarpeista lähtien. Tämä oikeastaan tuli aika luonnollisena jatkeena tai liittyy meidän oman toimintamalliin, eli varhaisen tuen toimintamalliin, joka lähtee siitä, että työntekijän ja esimiehen yhteisissä keskusteluissa käydään niitä työntekijän tarpeita ja mietitään, että mitkä on ne tuen tarpeet tässä työn tekemisessä, että me ei aika monessa paikkaa keskitytään johonkin sairauspoissaoloihin, mutta nimenomaan nyt tässä meidän varhaisen tuen toimintamallissa on ydinajatuksena se, että jo hyvin varhaisessa vaiheessa pohditaan sitä työntekijän elämäntilannetta ja kuinka sitten työnantaja voi tukea niissä eri tilanteissa, riippumatta sitten siitä, että onko kyseessä pienten lasten hoitoon liittyviä asioita tai sitten, että onko kyseessä kenties niin kuin omien vanhempien hoitamista tarvittavia erilaisia tukijärjestelyjä. Ja tämä on tietysti semmoinen niin kuin merkittävä lähtökohta, koska tässä joutuu sitten tai saa myöskin henkilöstö miettiä niitä erilaisia tapoja, koska kaikki eivät voi samanaikaisesti saada niitä tiettyjä esimerkiksi kevennyksiä, vaan niissä täytyy sitten yhdessä keskustella siellä työpaikalla, että mikä on mahdollista, millä aikataululla ja miten me saadaan se semmoinen tasapuolisuus näissä asioissa toteutumaan jokaisen kohdalla. Omalta osaltani mä voin sanoa näin duunaripohjalta, että mun kohdalla on joustettu, kun mulla on kouluikäiset lapset, niin on saanut tehdä työvuorotoiveita ja ne on pystytty toteuttaa. Toki sillä lailla, että teen 3 vuorotyötä koko ajan, että se olisi ollut ehkä mahdotonta päästä päivätöihin. Mutta nämä vuorojärjestelyt on sovittu niin, että on pystynyt hoitaa lasten asiat todella hyvin. Mulla omalta kohdaltani kaikki on toiminut todella hyvin. Ja en mä oikein muuta osaa tähän sanoa. Joo, se onkin tosi hieno, kun teiltä tulee monenlaista näkökulmaa. Että se, että on niin kuin se työntekijän näkökulmakin siihen, että
että kun Puilmalassa ajatuksena pelkästään niin kuin esitellä, mehän oltaisiin voitu laittaa joku hieno fläppi tuohon ja, tai diaesitys ja siitä katsoa, että jahas, tällaista siellä sairaanhoitopiirissä on tehty, mutta sitten tämän jututtamisen ajatuksena on, että me päästään niin kuin katsoa vähän niitä eri näkökulmasta kokemuksia. Ja mä mietin tuossa, mua jää ainakin kiinnostamaan, että minkälainen organisaatio sairaanhoitopiiri on, että kuinka paljon teillä on työntekijöitä, koska mä luulen, että meillä on aika lailla eri kokosta tänään täällä jututettavana. Joo, mehän toimitaan tällä terveydenhoitoalalla ja meillä on keskimäärin noin 3300 henkilöä töissä ja tämä monimuotoinen toiminta, mitä meillä niin kuin sairaalan sisälläkin on, niin se on nimenomaan se haaste tässä, että meilläkin kun lähdetään miettimään näitä yhteisiä toimintatapoja, yhteisiä pelisääntöjä ja sitä, että ylipäätään saadaan sitoutettua kaikki tähän perheystävälliseen toimintamalliinkin, niin vääjäämättä johtaa siihen, että meillä tietenkin on se potilas siellä tärkein asia, jolloin me lähtökohtaisesti pyritään aina niihin reunaehtoihin ja toiminnan reunaehtoihin nämä meidän toimintamallit sitouttamaan ja toteuttamaan. Ja kun meillä on monenlaista toimintaa, niin se myöskin tarkoittaa sitä, että meillä on monenlaisia pelisääntöjä. Ja me niin kuin lähdetään siitä, että näissä yksiköissä, joissa on erilaista toimintaa ja saattaa olla jopa erilaista niin kuin, tilannetta, ammattitaitoisen työntekijän saanninkin osalta, niin tullaan siihen tilanteeseen, että meillä niin kuin ajatellaan se asia näin, että näissä yksiköissä pitäisi lähtökohtaisesti itse luoda ne pelisäännöt. Ne saattaa olla meidänkin talon sisällä erilaisia ne pelisäännöt, mutta joka tapauksessa sillä lailla, että ne peruspelisäännöt, jotka siellä yksiköissä tehdään ja toteutetaan, niin ne olisi perusteltu. Ja kaikki työntekijät, jotka siellä yksiköissä on, niin myöskin ymmärtää, että miksi meillä saattaa olla erilaiset kuin talon toisessa nurkassa. Ja tästä lähtökohdasta tietenkin niin meillä on sitä työtä ja toivotaan, että tämä niin kuin työ jatkuu koko ajan ja päivitetään jatkuvasti näitä pelisääntöjä. Meillä vaihtuu henkilöstö ihan säännönmukaisesti ja se on niin kuin tärkeää sitten sekin, että kun näitä uusia ihmisiä tulee työmaalle, niin he tuntee sen oman yksikössä pelisäännöt näissä. Mistäs mä kiinnostan, että kun lähtee liikkeelle, tämä teidän prosessi on lähtenyt, sanoit, että viime keväänä jolla hankkeen muodossa. Mitä se tarkoittaa ihan, että jos sairaanhoitopiirin kokoinen organisaatio haluaa aloittaa perheystävälliset työpaikat toimintaa ja lähteä tämmöisen hankkeen. Mitä se vaatii johtamiselta? Minkälaisia päätöksentekoja? Millä tavalla tämmöinen 3300 henkilöstöorganisaatio saadaan, niin kuin, mitkä on ne stepit, miten saadaan käyntiin? No, meillä ainakin alkusysäys tuli tuolta maakuntavalmistelusta ja voi oikeastaan kiittääkin siitä maakunnan valmistelua, että ylipäätään se päästiin tähän hankkeeseen mukaan. Meillä se tietenkin tarkoitti sitä, että meillä pyrittiin lähtemään heti siitä, että meidän koko organisaatio sitoutuu tähän ja myöskin siellä ylimmässä johdossa käytiin näitä asioita läpi, että mitä tämä tarkoittaa, minkälaisella aikataululla mennään eteenpäin ja ylipäätänsä miten se toteutetaan. Mehän ollaan nyt tehty tätä yhteistyötä Väestöliiton kanssa ja myöskin meillä on ollut mukana Viro-hankkeesta Emilia Kangas, jonka tuki on ollut erinomaista tässä meidän prosessi eteenpäin viennissä. Me lähdettiin siitä liikkeelle, että meillä tehtiin semmoinen alkukartoitus, alkuhaastattelut henkilöstölle, johtoon kuuluville ihmisille ja pyrittiin sitä kautta tuomaan esille sitä nykytilannetta, että miten meidän henkilöstöjohto ylipäätänsä käsittää tämmöisen perheystävällisen käsitteen ja siihen liittyvät sitten työelämän vapaa- ja yhteensovittamisen. Sen jälkeen meillä lähdettiin tekemään kyselyä ja kyselyn pohjalta lähdettiin sitten luomaan tämmöisiä kehittämishankkeita, joita edelleen tehdään ja pyritään sitten luomaan yhdessä näiden työyksiköiden kanssa näitä pelisääntöjä. Meidän henkilöstölle on pidetty
verkossa iltatilaisuuksia, joissa on nimenomaan tuotu esille sitä, mitä tarkoittaa perhe laajana käsitteenä. Et mekin saatiin monta kertaa kuulla sitä, että aha, et nyt lapsiperheet asetetaan niin etualalle, ja siitähän tässä todellakaan ei ole kysymys, vaan nimenomaan siitä, että meillä on eri työurassa olevia eri-ikäisiä ihmisiä, erilaisia perhetarpeita siellä taustalla, hyvin yksilöllisiä. Ja tämä on nyt se, niin kuin se pointti, missä me tällä hetkellä mennään. Eli yksiköissä pyritään luomaan niitä pelisääntöjä perustellusti, että jokainen, joka on samassa asemassa, niin kohdellaan tasa-arvoisesti. Joo, eli siis johdon ymmärrys ja sitoutuminen ja asian äärelle. Sen jälkeen te lähditte tekemään henkilöstökyselyä, jotta saadaan näkyväksi ne tarpeet sieltä. Ja sitten yksikkökohtaisesti sittenhän ne pelisäännöt, että siinä jokainen yksikkö tuntee omansa ja tietää, niin lähdetään sieltä rakentamaan pelisääntöjä. Nimenomaan näin, että se johtuu tästä meidän monimuotoisesta. Me ei voida niinku semmoisia kaiken kattavia, noin taikka näinkään isona työnantajana, niin luoda, koska siellä toiminta asettaa hyvinkin kiinteitä ja tiukkoja rajoja. Meillä on kiinteistöhuoltoa, meillä on sitä perusterveydenhuoltoa, meillä on hallintoa, meillä on tietohallintoa, meillä on kaikennäköistä toimintaa siellä. Ja tästä johtuen meillä on tietenkin erilaisia tehtäväkokonaisuuksia siellä, jotka sitten joko mahdollistaa tai ei mahdollistaa niin kuin kovinkaan väliä niin kuin tämmöistä sopeuttamista. Hyvä. Haluatko Maria ja? Tuosta kyselystä, joka tehtiin henkilökunnalle, niin voisi sen verran mainita, että sieltä aika lailla keskiöön nousi se, että on paljon mahdollisuuksia, mutta niistä ei tiedetä. Et se oli se semmoinen ehkä se ydinasia, että se havahdutti, että esimerkiksi nämä lakisääteiset, harkinnanvaraiset, terveydestä syistä mahdollisuus tehdä osa-aikatyötä, niin se oli yllättävän niin kuin vähäistä se tiedonkulku, ja siitä sitten oikeastaan hyvin luonnollisesti lähti siihen seuraavaan vaiheeseen, että meidän täytyy tarkistaa ne omat ohjeet, toimintatavat, toimintamallit ja tehdä niitä sitten henkilöstölle tunnetuksi, että osataan toteuttaa, osataan käyttää niitä jo olemassa olevia. Et loppujen lopuksi niin hirveän paljon sellaista niin kuin uutta ei tarvinnut, vaan sitä olemassa olevaa niin jalkauttaa sinne henkilöstön tietoisuuteen. Onko sanoit, että niin kun olemassa olevaa jalkauttaa ja ei tiedetty, millä kaikilla keinoilla te varmistatte, että ne tulee näkyväksi ja tietoiseksi erilaiset mahdollisuudet, mitä on? No meillä on käyty ihan selkeästi läpi, mitä ylipäätänsä lainsäädäntö, työehtosopimukset, mitä meidän ohjeet ja käytännöt tällä hetkellä on. Ja niistä on tehty ihan selkeä niin kun mallinnus ja meidän tämmöiselle HR-työpöydälle sitten niin listattu nämä kaikki mahdollisuudet. Se mikä tässä ehkä tärkeintä niin kuin meillä sen lisäksi mitä Maria tuossa sanoi, niin on se, että meillä on kumminkin töissä tuolla runsas 200 esimiestä. Ja se esimiesten roolihan tässä on niin kuin erittäinkin tärkeä sen takia, että saadaan luotua tämmöinen luottamuksellinen vuorovaikutus siellä yksiköissä. Mehän puhutaan tavallaan niin kuin ihmisten yksityisestä elämästä ja kyllä niin kuin lähtökohta aina pitäisi olla se, että jos näitä tarpeita siellä sitten tulee, niin se alkusysäys tulee sieltä, jolla se tarve on. Tämä on tietenkin se haastava. 200 esimiestä, meillä on monenlaisia esimiehiä. Miten teidän esimiehen on sparrattu tähän ja minkälaisia kokemuksia esimiehillä on taas sitten oman henkilöstön kanssa, miten läpinäkyvyyttä ja avoimuutta ja tasavertaisuutta tuetaan? No me on käyty ja pidettykin esimiehille useampiakin infotilaisuuksia, joissa on ihan samalla lailla kuin henkilöstöllekin avattu tätä perhekäsitettä ja myöskin nyt sitten avattu sitä, että mitä meillä on nämä mahdollisuudet eri muotoisina niin kuin antaa tämmöisiä tavallaan erityisratkaisuja sitten siihen tarpeeseen. Tekee mieli Marilta kysyä, että
että kun sä nyt kuuntelet, mitä teidän talossa on tehty, kuulostaako se tutulta tai millä tavalla se näyttäytyy työntekijälle, joka ei ole koko ajan kehittämässä tai johtamassa tällaisia asioita? No tätähän on tehty jo ennen tätä hanketta, että on otettu työntekijä huomioon. Huomioon ainakin meidän kemiayksikössä se on toiminut, ainakin omalta osaltani voin sanoa näin. Ja meillä myös tekee moni sitä harkinnanvarasta, mitä tämä oli tämä lyhennetty. Siihenkin joustetaan mahdollisuuksien mukaan. Meillä, mun mielestä nämä asiat toimii hyvin, ainakin meidän yksikössä. Kuinka suuri yksikkö teillä? No meitä on 50 ainakin keskimäärin. Meillä on lapsenhoitajia, sitten meillä on sihteerit ja kemistit siinä. Niin 3 vuorossa tehdään työtä. Mutta se 3-vuorotyö on siinä se ydin, että siihen pitää kuitenkin sitten sitoutua. Että se on se asia, minkä ympärillä kaikki pyörii. Että ne työvuorot sitten sommitellaan siihen sen mukaan. On pystynyt sitten perheen kanssa toimimaan ja saamaan asiat rullaamaan todella hyvin. Mitäs kun tuossa Kari sanoi aluksi, että potilas on se niin kuin lähtökohta ja sitten katsotaan yksilöllisiä tarpeita, mutta että ne on ne yhteiset pelisäännöt ja tasavertaisuus, niin miten sun mielestä näkyy tämä kaikki teidän sopimuksissa? No se 3-vuorotyö, koska siinähän se potilas on. Potilas on siellä aina talossa, että sen ympärillä kaikki pyörii ja sitten kun ne vuorot sovitaan niin, että sä voit tehdä jotain viikonloppuja toivoa vapaaksi ja jotain olla töissä. Että ne työvuorotoiveet on se asia, mikä on, antaa sen mahdollisuuden. Ja me voidaan toivoa kestotoiveita, että voidaan toivoa joku tietty päivä vapaaksi tai tietty viikonlopputöihin tai näin, että se menee perheen mukaankin hyvin. Yleensä. Jos mä ajattelen, että 50 on teidän yksikön henkilöstömäärä ja sehän on jo niin kuin itsessään jo niin kuin iso organisaatio, jos ajatellaan näin, niin mietin, että millä tavalla, mitä sä ajattelet, jos sä mietit sitä toimintaa, miten te saatte soviteltua toiveet ja ajatukset, onko siellä jotakin haasteita tai... On. Meillä on kaikilla erilaiset toiveet, niin siinä toki on haastetta ja varmaan se työvuorolistan tekeminen on todella haastavaa, kun me kuitenkin tehdään, me ei tehdä kaikki kuitenkaan samaa työtä, vaan meillä on eri osaajia eri alueille ja sitten on eri toiveet eri ihmisillä. Että se, mutta on se saatu rullaamaan kohtuu hyvin se asia. Mutta on todella haasteita, kun on pienet tosiaan ne osaamisalueet ja omat toiveet. Ja monilla on näitä perhekohtaisia toiveita. Mutta mun mielestä ne pyritään kyllä ottamaan huomioon todella hyvin. Onko tullut mitään sellaisia tilanteita työntekijöiden kesken tai sitten... Kuka siellä nyt pahiten on tulilinjalla? Onko se esimies vai onko se listojen? Tekeekö esimies teillä listat? Joo. Eli onko hän sitten siellä niin kuin harmaita hiuksia kasvattelee välillä? Tai millä tavalla? Onko tullut tämmöisiä? Että aina vuosikuva katsotaan, että kuinka paljon on lisääntynyt tämän toimesta harmaat hiukset. Mutta onko ollut sellaista niin kuin pettymyksiä tai mitään? Semmoisia, mistä olisi voitu niin kuin oppia, että millä tavalla toimia tai mitä se vaatii myös työntekijältä? Niin totta kai kaikkien toiveita ei kuitenkaan aina voi toteuttaa, että kun vaan kaikki saisi jotain toiveita. Että se tasa-esimiehen haaste on varmaan se, että kohdella kaikkia tasapuolisesti. Että eihän kaikkea voi toteuttaa, mutta kaikki saa vähän, niin se on, edes vähän, niin se on. Se on jo hyvä. Jotkut saa sitten toisinaan toisessa listassa enemmän kuin toiset 3 viikon työvuorolistassa, niin toiveita enemmän läpi kuin toiset. Se menisi tasavertaisesti kaiken kaikkiaan. Onko tuossa sellaista inhimillistä houkutusta, että aletaan, niin kuin, sit kun saadaan tällaista hyvää etua tai hyvää joustoa, niin tuleeko siinä houkutusta, niin kuin, että se
mä jotenkin itse yritän saada kiinni, että voisiko siinä käydä niin, että siitä aletaan ajattelemaan enemmän sen, siitä näkökulmasta, että niitä joustoja, mutta sitten välillä pääseekö unohtumaan se, että niin, että nyt täällä on potilas ja meidän kaikkien pitäisi olla täällä mahdollisimman jouhevasti ja tasaisesti. Tuleeko siinä semmoisia houkutuksia? Mä en tiedä, kun me ollaan kuitenkin aina talossa, että meillä on aina joku, joka on sitä potilasta varten, että mä en näe sitä ongelmana. Joo. Joo, tuohon mä voisin sanoa, mikä tuossa tuli esillekin, tämä työvuorosuunnittelu, niin se tosiaan on meillä aika lailla se A ja O siinä, missä niin kuin pystytään ennakkoon varautumaan tämmöisiin perheen tarpeisiin. Ja me on sitäkin asiaa nyt pyritty tukemaan sillä, että meillä on järjestelmiä muutettu niin, että meillä mennään entistä enemmän tämmöiseen autonomiseen työvuorosuunnitteluun, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän henkilökunta, jotka on tämmöisen työvuorosuunnittelun piirissä, niin pystyy sähköisesti jo itse esittämään niitä toiveita ja työvuorojaan ja mahdollisia vapaapäiviään sinne, ennen kuin esimies sitten katsoo ne perusreunaehdot siellä ja käy sitten sen ja hyväksyy sen työvuoron. Mutta tässä mennään aina vaan niinku enemmän siihen, että kyllä nämä välineetkin, mitä nykyaika tarjoaa, niin on myöskin aika keskiössä. Tuohon toiveisiin olisin ehkä jonkun verran tulee näissä palaverissa esille, että on henkilöitä, joilla ei välttämättä aina ole niitä toiveita. Ja tämäkin on hirveän tärkeää ottaa niin kuin huomioon, että sitten niitä toiveita kuitenkin esitettäisiin, ettei pääse syntymään sitä, että niin kuin työyhteisössä ajatellaan, että eihän hänellä koskaan aikaisemminkaan ollut mitään toiveita, koska ne toiveet voi sitten niin kuin herätä, että tämä on se. Varmasti niin kuin esimiehen näkökulmasta niin aina tärkeää muistuttaa sitä, että jokaisella on mahdollisuus ja mikään tilanne ei ole niin kuin itsestäänselvyys, vaan ollaan muutoksessa, jossa tulee sitten huomioida, että jos tänään ei ole tarpeita seuraavaan työvuorolistaan, niin seuraavassa voi olla. Että näitä tämmöisiä muistutuksia aina sitten silloin tällöin on syytä tehdä siellä ja joudutaan tekemään. Minkälaisia, jos ajattelet, Maria, että teidän toiminnalla mitä on jo ollut, siis hanke ja sitä aikaisemmin toiminta, ystävällistä toimintaa, niin mitä sä ajattelet, mitkä on teidän onnistumisia? No, mä näkisin, että voiko sitä sanoa onnistumisena, mutta semmoisena niin kuin tässä hankkeessa, niin nyt kun me ollaan lähdetty siitä asennetasosta ja nimenomaan ulkopuolinen on tullut Emilian johdolla, ollaan niin kuin pohdittu näitä asioita, niin mä näkisin, että semmoinen tietynlainen ymmärrys on tullut niin kuin laajempana henkilöstön keskuudessa, että me niin kuin pohditaan niitä asioita, työntekijät pohtii asioita entistä enemmän sitten siitä myös toisen työkaverin näkökulmasta, ei pelkästään sitä minä itse ja minun tarpeeni. Mä näkisin, että se on niin kuin tullut tässä tämän hankkeen myötä, niin ainakin se tulee keskustelussa huomattavasti enemmän esille, mitä aikaisemmassa vaiheessa. Ja mun mielestä se on se lähtökohta. Se on lähtökohta paitsi tähän perhe- ja työn yhteensovittamiseen, mutta mä näkisin, että se on myös äärettömän tärkeä lähtökohta siihen yhteisölliseen toimintatapaan. Miten siellä työssä toimitaan arjessa ja kuinka me niin kuin otetaan huomioon se, että tulee yllättäviä tilanteita ja tarvitaan sitten joustoa siinä, että työpäivän lyhentämiseen tai työpäivän pidentämiseen. Ja se mun mielestä on niin kuin ihan selkeästi tullut esille vahvempana. Joo. Minkälaisia erilaisia perheystävällisiä käytäntöjä teillä on? Tässä on niin kuin tähän joustoihin liittyviä. Onko teillä etätyö käytössä? Joo, kyllä mä sanoisin, että meillä sairaanhoitopiirissä rupeaa olemaan jo aika kattavasti kaikki mahdollisuudet käytetty, mitä niin kuin lainsäädäntö ja työehtosopimuksetkin sallii. Ja sen lisäksi on tietenkin itse ohjeistettu hyvinkin paljon sen tyyppisiä menettelytapoja, jotka niin kuin entistä enemmän mahdollistaa tämmöisen työelämän ja perhe-elämänkin ja vapaa-ajankin niin yhteensovittamisen. Meillä on etätyötä myöskin. Meillä on työaikapankki.
tutkija. Nämä on hyvin pitkälle tämmöisiä justiin, jotka on niin kuin paikallisia virka- ja työehtosopimuksia, joita sitten joudutaan sopimaan. Oltaisiin toivottu sitä, että myöskin lomarahan vapaaksi vaihtaminen olisi toteutunut, mutta valitettavasti näin ei nyt sitten käynyt meidän osalta, eikä meillä semmoista yhteisymmärrystä oikein saavutettu. Mutta meillä on kyllä varsin kattava tämä, ja viimeisimpänä nyt tosiaan niin me lähdettiin kehittämään tätä meidän työvuorosuunnittelujärjestelmää sillä lailla, että se antaa niin kuin entistä aikaisemmin mahdollisuuden esittää niitä toiveita nimenomaan sieltä työntekijän omasta näkökulmasta. Tämä me vietiin nyt tässä kevään aikana läpi ja nyt sitä on sitten hyvinkin nopealla rytmillä laajennettu sillä lailla, että toivomus olisi, että ensi vuonna meillä kaikki työyksiköt on tämän autonomisen työvuorosuunnittelun piirissä. Mitäs sä ajattelet, Kari, omasta roolista käsin, että mitkä on niin kuin plussat ja onko jotakin miinuksia ollut? No mun on hirveän vaikea löytää tästä mitään miinuksia tästä, että päinvastoin tuo, mitä Maria tuossa toi esille, niin jos me saadaan sellainen ymmärrys näihin työyksikköihin, että siellä niin kuin puhalletaan yhteen hiileen ja huomioidaan toisetkin, ei vain ja ainoastaan katsota sitä omaa etua ja mahdollisuutta saada tämän tyyppisiä vapaita. Toisaalta ymmärretään se, että myöskin työnantajan pitää lähteä siitä lähtökohdasta, että käsitellään koko henkilöstä yhdenvertaisesti. Ja jos me tässä onnistutaan, että niitä pelisääntöjä sitten näillä periaatteilla niissä yksiköissä pystytään luomaan, niin mun mielestä silloin me ollaan hyvinkin onnistuneita. Mä näkisin, että me ollaan onnistuttu tällä hetkellä ja nyt tässä vaiheessa siinä asiassa, että tosiaankin on saatu tämä keskustelu auki ja entistä avoimemmaksi. Ja nimenomaan näet, mitä tässä koko hankkeessa on kysymys, että meillä todellakin ymmärretään tämä perheen käsite kokonaisuutena ja ihmisten erilaiset tarpeet siitä lähtökohdasta. Ja tietysti se, että me aika lailla vahvasti tuodaan esille, että me ollaan koko ajan matkalla kohti perheystävällisyyttä, että aina varmasti löytyy työntekijöitä, jotka kritisoi, että markkinoidaan perheystävällisenä ja muuta. Mutta tässä me tullaan justiinsa siihen kohtaan, että mitä se on se meidän tiedottaminen ja tiedonhaku ja se oma vastuu siitä, että me otetaan myös selville, mitä meillä on niitä mahdollisuuksia olemassa. Mutta se, että tämä on matka ja tämä ei varmaan niinku koskaan semmoiseen niinku päätepisteeseen tule, vaan sitten tulee aina uusia haasteita siellä. Mutta että se semmoinen henkilökunta vaihtuu, kolmivuorotyö tekee omat haasteensa, että just esimiestyössäkin niin jatkuvasti ylläpitoon, niinku tiedon ylläpito siitä, että mitä kaikkea on olemassa, niin se on mun mielestä niinku hirvittävän tärkeä siellä työyhteisössä. Onko sairaanhoitopiiri lisännyt houkuttelevuutta työpaikkana, työnantajana? No kyllä, mitä tässä nyt viimeinen henkilöstötilinpäätöskin tehtiin ja katsottiin ja vähän tarkoitettiin sitäkin, että kuinka paljon ylipäätänsä meillä niin kuin avoimiin paikkoihin hakee henkilöstöä, niin ei se ainakaan ole laskenut. Et sen voi sanoa, että ja toivotaan tietenkin, niin kuin tuossa Kaija Metsärantakin toi esille, että myöskin tulevan maakunnan näkökulmasta, niin me pystytään tämänkin hankkeen puitteissa tekemään maakuntaa työnantajana entistä halutummaksi. Onko jotakin sellaisia, mitä jos nyt ajatellaan, että Lapista soitetaan, että me mietitään perheystävälliset työpaikkatoimintaa ja kiinnostaisi kuulla, mitä teillä on tehty, tai että onko jotakin semmoisia neuvoja, mitä ei ainakaan kannata tehdä, niin mitä te antaisitte vinkkejä tuoreelle toimijalle? Semmoisia vinkkejä, mitä ei ainakaan kannata tehdä, mutta ehkä miettisin sitä, että tämä nivotaan niin kuin semmoiseen laajempaan kokonaisuuteen, ettei se jää niin kuin irralliseksi, että me puhutaan vain niin kuin perhe ja työ, vaan työ on keskiössä ja tämä perhe,
perhe tuota on siinä joka päivä läsnä ihan yhtä lailla kuin potilas on joka päivä läsnä, että näiden niin kuin yhteen sovittaminen, että sitä ehkä itse niin kuin näkisin niin kuin tärkeänä korostaa, että se kytkeytyy johonkin jo olemassa olevaan niin kuin toimintaperiaatteeseen, johonkin semmoisen oman vision ideaan, no nimenomaan toimintaperiaatteeseen. Joo, mä sanoisin näin, että ylipäätänsäkin siitä, mitä ja mitenkä niin kun lähdetään henkilöstölle näitä asioita viemään, niin myöskin tässä asiassa mä lähtisin siitä ja pitäisin niin kuin oikeana tapana sen, että tätä ei tulla antamaan niin sanottuna annettuna totuutena, vaan nimenomaan näin, että niissä työyksiköissä nämä pelisäännöt ja ajattelumallit ja avoimuus ja vuorovaikutus kehittyy tämän hankkeen kautta. Eli yhdessä näitä niin kuin tehdään ja yhdessä näitä asioita puidaan ja yhdessä viedään ja huomioidaan toiset siellä työpisteissä. Se on tärkeää tietenkin, että kaikki työyhteisössä sitoutuu siihen ja myöskin sitten johto antaa siihen sen oman panoksensa tukemalla sitä. Mä jäin mietityttämään tuosta kiinnostamaan, että millä tavalla se käytännössä toteutetaan. Kerrot siitä, että koko porukka on sitoutunut ja ymmärtää ja sovitaan pelisäännöstä, niin mulle herää ajatus, että tarvitaanko siihen paljon aikaa, yhteistä aikaa? No totta kai niin kuin tässä alkuvaiheessa, kun näitä asioita lähdettiin avaamaan ja viemään eteenpäin tätä ymmärrystä lisäämään kaiken kaikkiaan tästä hankkeesta ja ajattelumallista ja niistä, niin kuin sanotaan, kokonaisuuden reunaehdoista, niin lähtökohta oli se, että meillä koko henkilöstölle annettiin mahdollisuus osallistua näihin. No nyt tämä jatko on tietenkin sitä, että niitä pelisääntöjä siellä työyksiköissä luodaan. Mun käsittääkseni tämä on ihan sitä normaalia työyhteisön kanssakäymistä, palaverien pitämistä, pelisääntöjen luomista siinä yhteydessä. Eikä tästä pidäkään tehdä minun mielestä sellaista kankeaa, että jokainen yksikkö niin kuin erikseen rupeaa pitämään palavereja siitä, että nyt meillä on tämmöinen perheystävällinen palaveri, jossa käydään näitä asioita, vaan kyllä ne muotoutuu siellä. Ja pääasia on kumminkin se, että nämä on yhdessä hyväksytty ja sitten nämä on perusteltuja. Ja esimiehen haaste tietenkin on se, että ketään ei kohdella siellä eriarvoisesti. Voisin vielä kommentoida sen, että ehkä se toimintatapa nimenomaan, että ei anneta valmiina, niin se on se semmoinen, mikä sitten joskus puhututtaa, koska kyllä semmoisiakin tulee, että eikö voisi nyt kuitenkin tehdä tästä ne raamit, että olisi huomattavasti paljon helpompi mennä, kun tiedettäisiin. Raamit on olemassa, mutta se justiinsa, että se yksiköiden erilaisuus, niin jotta se pystytään ottamaan huomioon, niin sitä ei ulkopuolelta voi tehdä niitä hienosäätöjä, vaan se on nimenomaan siellä työyhteisössä esimiehen. Ja sitten me ollaan tähän, jokainen yksikkö on nimennyt näitä niin sanottuja perhelähettiläitä, sanotaanko, käytetäänkö tätä nimeä siinä, eli esimiehen semmoisena työparina työskentelee myös sitten henkilö, joka sitten omalta osaltaan sinne työyhteisöön vie näitä asioita ja toisaalta tuo sitten esimiehille näitä yhteisiä asioita. Mutta se, että se yhdessä rakentaminen, yhdessä tekeminen, yhteinen keskustelu, niin se on varmasti se kaiken A ja O. Ja se poikii sitten huomattavasti niinku semmoisia laajempia seuraamuksia, kun me opitaan siihen avoimeen keskusteluun ja tuomaan niitä omia tarpeita esille. Totta kai se yksilöllisyys ja luottamuksellisuus täytyy niin kuin ylläpitää ja säilyttää esimiehen, että se mitä työntekijä kertoo, se yksityisasioita ja tarpeita, niin se ei kuulu sitten sinne työyhteisöön muille. Mites Mari, mä just ajattelin, enpäs päästä vielä päivässä. Kun tässä on nyt mua ainakin jäänyt kiinnostamaan sisältö näistä pelisäännöistä, kun tässä nämä pelisäännöt mun korvaan kuulostaa, että ne on aika keskeiset ja että ne tehdään yksikkökohtaisesti. Niin mitä sä sanoisit teidän yksikön pelisäännöt on ja miten on varmistettu perustelut, kun Kari on maininnut tuossa, että ne perustelut on tärkeitä?
Joo, no meidän yksikössä ehkä niin, että kun meillä on niitä eri osaajia eri alueilla, että siinä pitää olla aina se tietty vahvuus, että ei voida joustaa kaikkien kohdalla, että pitää olla tietty vahvuus väkeä ja särkynävaraa, että se homma toimii. Työvuorossa pitää olla esimerkiksi kolmenlaista eri osaajaa, että sen ympärille rakentuu sitten ja sitten joustetaan, kun saadaan se väki, niin sitten tasataan ne joustot siihen ympärille. Muisteletko, että miten teidän yksikössä käytiin niitä keskusteluja ja lisättiin ymmärrystä ja läpinäkyvyyttä asian suhteen? Muistatko ollenkaan? En muista muuta kuin, että henkilökohtaisia keskusteluja on käyty. Joo, muuten en. Me ollaan varmaan kaikki käyty niin kuin henkilökohtaisesti keskustelemassa, ketkä on tarvinnut tällaista tukea. Niin meillä ei ollut mitään sellaista yhteistä vielä ainakaan. Mitä sä ajattelet, että onko toi tommonen perheystävällinen toiminta ja joustot, niin onko se vetovoimatekijä työnantajalle? Olisin, joo, ja sitä pitäisi mun mielestä jollain lailla tuoda esiin enemmän, että meidän työyksikkö olisi houkuttelevampi, koska kolmivuorotyöhön ei monikaan perheellinen ei välttämättä halua siihen ryhtyä. Meillä on yksiköitä, labrayksiköitä, missä tehdään pelkästään päivätyötä ja sinne luultavasti olisi enemmän halukkuutta mennä töihin. Että jos sä nyt saisit ihan villin ideana antaa, että Karin ja Marian käyttöön, että miten lähtee mainostamaan enemmän, niin mitä sä tekisit? Mä oon niin huono mainostaja, koska mä nautin kolmivuorotyöstä, niin tämä on mulle oikea yksikkö. Että mä en pysty niinku siihen muuta kuin se, että meidän yksikössä otetaan kyllä huomioon nämä henkilökohtaiset toiveet mahdollisuuksien mukaan. Että se ei tarkoita sitä, että sä oot sä voit joskus tehdä kevennetysti ja joskus sitten tehdä sillä lailla, että täyspäiväisesti sitä kolme vuoroa tai että niitä joustoja löytyy, se on ehkä se. Mietin työntekijän näkökulmasta, että mitä kaikkea liittyy tällaisiin joustomahdollisuuksiin, että menee omien toiveiden kanssa ja sitten puhutaan siitä luottamuksellisuudesta esimiehelle perustella, että minkä takia tarvii joustoa ja muuta, niin onko siinä mitään jännitettä olemassa? Mun mielestä ei, kun tietää, että ne asiat jää siihen huoneeseen, missä keskustellaan. Että ainakin omat esimiehet on semmoisia, minkä kanssa pystyy keskustelemaan. Mä kuulen tästä teidän tuota esimerkistä, että paitsi että se lisää niin kuin perheen ja muun elämän työn ja muun elämän yhteensovittamista, niin sitten että mä kuulen, että se on myös niin kuin muuttanut ilmapiiriä kaiken kaikkiaan enemmän yhdessä tekemiseksi. Kuulenko mä oikein tässä ja semmoiseksi avoimeksi ja että se on muuttanut muutenkin kuin pelkästään sitä, että on olemassa joustoja, vaan että tulee enemmän vuorovaikutuksellista tekemistä. Kuulinko mä oikein? Varmasti näin on, että avoimemmaksi. Ei voi sanoa, että avoimeksi vielä, koska niin kuin tässä oli puhetta, että yli 3000, niin siihen mahtuu hyvin paljon ja jokainen etenee omaan tahtiin tämmöisessä keskustelukulttuurissa ja nimenomaan siinä vuorovaikutuksessa, että tämä on mun mielestä sellainen tärkeä kohta, mutta selvästi enemmän sitä keskustelua käydään ja tuodaan esille niitä tarpeita. Tietysti se on haaste myös, että jos juuri nyt tällä hetkellä ne minun tarpeet eivätkään sitten syystä tai toisesta, niitä ei pystytä toteuttamaan, mutta se, että tietoisuus jossain vaiheessa niin otetaan huomioon, koska nyt se mun työkaveri tarvitsi juuri tähän vaiheeseen. Tätä mä niin kuin näkisin siinä semmoisena just se keskustelukulttuuri, että ei niinkään enää tule se, että minä tarvitsen, vaan onko se mahdollista, miten se on mahdollista. Tässä vielä voisi lopuksi, niin kuin ennen kuin annetaan kyselylle ja kommenteille tilaa, niin sanoa, että mistä kiität itseäsi perheystävälliset työpaikat toiminnan mahdollista? No, mä kiittäisin itseäni siitä, että mä olen
ollut kumminkin tässä hankkeessa mukana ja pyrkinyt osallistumaan kaikkeen ja näyttämään sitä kautta sen, että ainakin henkilökohtaisesti pyrin tukemaan tämän tyyppistä ajattelumallia ja asioiden eteenpäin viemistä ja ylipäätänsä sen organisaation avoimuuden ja tämmöisen vuorovaikutteisuuden niin kuin kasvattajana. Tuosta on hyvä jatkaa siinä mielessä, että ihan samalla lailla niin näen sen, että se avoimuuden niin kuin mahdollisuus tai sanotaan välttämättömyys tämmöisissä asioissa, niin nyt tämä perheystävällinen tämä toimintatapa, niin sehän haastaa ihan eittämättä. Jos jotain halutaan, niin mun täytyy jotakin tuoda myös sitten julki siitä, että mitä mä haluaisin, mitkä on ne mun tarpeet, koska toisen ajatuksia ei voi tietää eikä tunnistaa. Niin se jotenkin, mä näkisin, että tämä on semmoinen askel, jolla me voidaan ihan oikeasti semmoista työhyvinvointia ja hyvää työilmapiiriä lähteä kehittämään siellä, kun me tuodaan niitä omia näkemyksiä julkisuuteen. No mä kiittäisin itseäni siitä, että mä oon uskaltanut puhua mun esimiehelle näistä asioista. Ja ne asiat on sitten järjestänyt näistä niin kuin vaan voi työn poikkeusta järjestää. Olen itse tosi tyytyväinen. Hienoa, mä kiitän teitä tässä vaiheessa. Voitte istua vielä siellä, katsotaan mitä kommentteja ja kysymyksiä täältä yleisön joukosta tulee. Mä annan tämän mikin nyt sitten sen takia aina, että kuuluu tuonne striimaukseen. Niin kiitoksia teille tosi mielenkiintoisista puheenvuoroista. Mä jäin miettimään tätä, kun kerroitte siitä, että teillä tämä toiminta nivoutuu osaksi suurempaa kokonaisuutta. Ja sitten siinä tuli esiin se varhaisen tuen malli. Niin kertoisitteko vielä tarkemmin siitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa se osaksi suurempaa kokonaisuutta nivoutuminen ja miten se niin kuin käytännössä toteutuu ja mitä kaikkea, siinä varmaan saattaa olla muutakin kuin se varhaisen tuen malli tai tätä mä olisin vielä halunnut vielä tarkemmin kuulla. Kerrotteko siitä? Joo, mä niin kuin lähtisin siitä, että jos ajatellaan sitä, että ensinnäkin tämä yhdenvertainen henkilöstön kohtelu. Tämä on semmoinen kokonaisuus, joka työnantajan pitäisi niin kuin lähtökohtaisesti aina ymmärtää. Ja jos tällä niin kuin periaatteella edetään, niin tämä, myöskin nämä perheen tarpeet ja ylipäätänsäkin vapaa-ajan tarpeet, niin tämä on yksi kokonaisuus sitä tasapuolista ja yhdenvertaista kohtelua. Ja se, että tämä ei tietenkään saa mennä niin kuin etualalle, vaan tämä on yksi osa-alue siellä esimiestyöskentelyssä, joka esimiesten niin kuin pitää ymmärtää, että myöskin muut henkilöt, joilla ei välttämättä perhetarpeita ole, niin he ovat ihan samalla viivalla sitten näissä niin kuin yhdenvertaisissa periaatteissa ja niin kuin pelisääntöjen luomissa. No niin, tuleeko lisää kysymyksiä, kommentteja, ajatuksia? Sana on vapaa. Joo. Kiitos Niilo Hakonen kuntatyönantajista ja kiitos teidän esityksestä. Ja mä koko ajan mietin sitä, että miksi ei tätä ole tehty aikaisemmin ja miten tämä voisi levitä laajemmin. Mun kysymys on siitä, kun viittasitte 200 esimiestä ja edetään eri vauhtia, niin onko siellä näkynyt sellaisia niin kuin asioita, jotka niin kuin on jollain tavalla ollut hidasteena sitten jossakin yksikössä tai muuta, mitkä olisi hyvä ehkä tiedostaa? No jos mä tuohon sanoisin näin, että tämä terveydenhuoltoala, niin kuin moni muukin ala, on tällä hetkellä aika lailla semmoisessa murroksessa, jossa joudutaan tekemään uudistuksia, erilaisia ratkaisuja, jotka ei aina välttämättä kaikkia miellytä. Se, mikä tässä on ehkä joissakin yhteydessä niin kuin noussut esille, niin näitä asioita halutaan kytkeä, hyviä ja huonoja asioita,
Ja se vähän itseäkin on harmittanut, että me ihan aidosti pyritään viemään näitä asioita eteenpäin, mutta sitten meillä on myöskin niitä reunaehtoja, joiden eteen meidän pitää tehdä erilaisia ratkaisuja. Ja ne ei välttämättä aina tue tätä meidän hanketta. No, nämähän liittyy kaikki niin valtakunnalliset kykysopimukset esimerkiksi, jossa työaikaa lisätään. Meillä on omat tavoitteet sen suhteen, että meidän työpanosta pyritään käyttämään tehokkaammin, ja meillä on lähdetty siitä, että meillä joudutaan sopeuttamaan henkilöstötarpeita semmoisissa yksiköissä, joissa saattaa olla tällä hetkellä hiljaista ja toissa tarvitaan henkilöstöä, jolloin me joudutaan siirtelemään henkilöstöä esimerkiksi paikasta toiseen tarpeen mukaan. Nämä on semmoisia asioita, jotka on harmi, että niitä ei kaikki ymmärrä, että näitä ei pitäisi kytkeä keskenään, vaan tässä on ihan aito ja hyvä tahto viedä niin kuin vastapainona niin kuin sitten näille hankkeille niin, ja toimenpiteille niin kuin mahdollisuuksia. Joo, Setälä Harri pelastuslaitokselta. Tässä pyörii koko ajan se kysymys, että mitä se on se konkretia. Ja mä ymmärrän hyvin tämän tilanteen, että kun iso organisaatio, niin nämä tällaiset niin kuin yksilölliset tarpeet, ne on yksilöllisiä. Ja niitä ei niin kuin ehkä ole kovin helppo tässä jotain kertomaan, mutta minäpä kerron, mun vaimo on siellä töissä ja mä tunnistan nämä teidän toimintamallit erittäin hyvin. Ja meillä kun poika meni kouluun, niin kyllä se työaika järjestyy sieltä ja niin kuin pidän hyvänä ja minusta tämä oli hyvä esitys ja hyvä toimintamalli. Ja sillä toisessa päässä se näyttäytyy sillä perheessä niin kuin toisinpäin hyvänä. Mutta voin myöskin sanoa niin, että se sairaanhoitajan työ on oikeasti raskas työ. Se voi näyttäytyä sitten toisinpäin, että työntekijät ei aina ymmärrä kaikkea sitä hyvää, mitä työnantaja on niin kuin tarjoamassa siellä. Mutta nämä teidän toimintamallit, ne toimii käytännössä. Mä olen itse sen nähnyt. Kiitoksia. Hyvä, hienoa. Tuli tuolta niin kuin perheen ääntä tähän. Kiitos. Mites, tuleeko kommentteja, kysymyksiä? Mä jäin vielä miettimään sitä, että te kerrotte siitä, että ensin olette niin kuin määritelleet sen, mikä on perhe, ja todenneet, että mitä on erilaisia käsityksiä perheestä, niin tästä olisin halunnut kuulla lisää. Minkälaisia perheen määritelmiä te kehittämistyön alussa saitte esiin? No, meillä oikeastaan täällä Emilia on nyt mukana, ja Emilia on ollut meillä tässä niin kuin hirveän hyvänä tukena silloin, että hän on avannut tätä perhekäsitettä. Meille perhe tarkoittaa kaikkea sitä, että ylipäätänsä, otetaan esimerkki, että jos minä 50 mies tässä nyt niin kuin istuskelee ja mulla tulee tarve esimerkiksi omia vanhempia hoitaa tai heitä kohtaan joku ongelma, johon nyt sitten tarvitaan mun tukea, niin se perhe on hyvinkin laaja. Se ei todellakaan tarkoita sitä, että me keskustellaan siitä yksistään, mitä lapsiperhe tarvitsee tällä hetkellä. Mietin, kun toi Emilia on tässä pyörähdellyt puheissa, ja Emilia onkin tänään asiantuntija reflektiossa vielä, mutta haluaisitko sä tulla, tuossa on tyhjä tuoli, niin hetkeksi kommentoimaan vaikka sitä, että mitä sä tutkijan näkökulmasta kuulit tässä, tai mikä sun kokemus on, ja otetaan lyhyesti siitä näkökulmasta. Kiitos. Tietysti mä oon ollut tässä niin kuin tosi paljon mukana, että niin kuin kehittämässä ja tutkijana, että sinänsä, että jos mä nyt yritän pysyä vaan siinä tutkijan roolissa, niin mä huomaan, että sairaanhoitopiirissä on niin kuin aika hyvin käsitetty, että tässä on niin kuin monta eri kokonaisuutta, mihinkä täytyy niin kuin puuttua, että on se kulttuuri ja on sen käytännöt, ja niitä täytyy tavallaan kehittää niin kuin
rinnakkain, että ne täytyy kulkea siinä mukana. Ja mikä tässä on ollut niin kuin erittäin tärkeää, mihinkä sairaanhoitopiiri on aidosti lähtenyt alussa mukaan, että tehtiin aika laaja se alkukartoitus, että oli tämä kysely, sitten oli henkilöstön niin kuin haastattelut, joita käytiin sitten niin kuin läpi Väestöliiton ja minun ja sitten tämän kehittämisryhmän niin kuin sairaanhoitopiirin läpi, että tavallaan että oikeasti tunnistettiin, että mikä tässä meidän organisaatiossa, että mitä me tässä nyt lähdetään, niin kuin, mitkä on ne tärkeimmät kehittämiskohteet tämän työn ja perheen niin kuin yhteydessä, että tästä on niin kuin tässä tulikin jo esiin, että semmoista niin kuin pintapuolisuus niin kuin on jätetty niin kuin kokonaan pois, että on menty oikeasti sinne syvään päähän niin kuin aika rohkeastikin. Ja se on niin kuin näkynyt tässä sairaanhoitopiirin että kehittämistyössä. Jos mä vielä sen verran tuohon tarkennan, että siitä henkilöstökyselystä, niin mitkä oli sellaiset keskeiset asiat, mitkä sieltä nousi esille? No se henkilöstökyselyhän tehtiin siis Väestöliiton puolesta, että mä itse toteutin sit näitä niin kuin laadullisia haastatteluaineistoja. Mutta kuten Marja tässä jo toi esiin, että siellä oli just yhtenä oli se, että kun ei niin kuin edes ei niin välttämättä tiedetä niitä että mitä kaikkia mahdollisuuksia on niin kuin käytettävissä ja siitä tulee niin kuin semmoista, että no onko tämä nyt mulla käytössä vai ei, että se, että niin kuin se tieto olisi niin kuin henkilöstöllä, mutta sitten vielä ehkä se esimiesten, kun tämäkin on hyvin hierarkkinen organisaatio, niin että kun siellä on monta tasoa niin kuin esimiehissäkin, että se kulkee niin kuin kaikkien näiden tasojen läpi ja että ne mallit on sitten niin kuin aina tiedossa ja tietää, että kenen kanssa mä keskustelen mistäkin asiasta. Hyvä. Hienoa. Mun mielestä ihan liian harvoin kiitetään aplodeilla, niin nyt voitaisiin kiittää sairaanhoitopiiriä runsailla aplodeilla. Hyvä. Nyt sitten vaihdetaan lauteille sitten seuraavat henkilöt. Hyvä. Oi. Ja nyt. Ei vielä. Mä voin hoitaa ton. Kiitos. Ja nyt sitten otetaan S-Market Kivistöstä. Hyvä teä. Mä pääsen itse esittelemään itsensä tähän, niin teillä on sillä tavalla hyvä, että teitä on nyt sairaanhoitopiirin väki lämmitellyt, että mitäs tähän onkaan, niin nythän te varmaan saatte jutella siinä ja minä kuuntelen. Ei, esitelkää itsenne ja kertokaa sitten myös siitä, että mitä se on S-Market Kivistössä, nämä perheystävälliset työpaikat on. Kiitoksia. Mä tuossa mietinkin, että mä en ole ihan valmistautunut näin valtavan laajaan presentaatioon, kun sairaanhoitopiiriltä tuli, mutta me teemme tämän sitten omalla tyylillämme. Ja mun nimeni on Teija Takala ja toimin S-Market Kivistön market-päällikkönä täällä Seinäjoella. Ja mä tulin tähän mukaan tuon esimiesvalmentajavalmennuksen kautta, että ollaan nyt oltu ihan muutama kuukausi, pääsin siihen mukaan. Ja meillähän tuo naisvaltaisella alalla, kaupan ala, on elänyt hyvinkin suuressa murroksessa viime vuosien aikana, niin Se on niin kuin osa sitä jokapäiväistä työtä ollut niin kuin mun työssäni aina, mutta oikeastaan tämän esimiesvalmentajavalmennuksen kautta niin se antoi mulle sitä ymmärrystä siitä, että kuinka tärkeä se asia ihan oikeasti on. Ja siihen osaa varmasti itsekin jatkossa sitten kiinnittää paljon enempi vielä huomioon. Eli mä oon Pia Hahto ja tuolla Kivistön S-Marketissa apulaispäällikkönä. Ja itse olen kokenut tosi positiivisessa mielessä tämän, miten perhe-elämä yhdistetään tähän työhön. Eli tällä hetkelläkin mä teen nyt osittaista hoitovapaata, eli teen 4 päivää viikossa, kun mulla on tai ykkösluokkalainen tyttö on pienin neiti, niin sitten kun oli tämmöinen mahdollisuus sovittaa sen tämän työn ja perheen kanssa, niin sitten tätä kautta päässyt helpottamaan vähän sitä kotielämää sitten. Ja tuossa pari vuotta sitten niin opiskelin kaupan esimiehen erikoisammattitutkintoa
niin siinäkin kohti työnantaja oli erittäin suopea, että pystyin sitä tekemään sitten töiden ohella. Et silloinkin tein sitten välillä 4 päivää viikossa, että tosi hyvin EP ja TEA ottaa kaikki meidän tämmöiset toiveet ja motivoi ja innostaa siihen työntekoon ja sitouttaa sitten vielä entistä paremmin. Hienoa. Kiva, kun tulitte tähän ääneen ajattelemaan, niin kuin tuossa totesitte, niin jokaisella työpaikalla ja jokaisella työntekijällä siellä vielä on niin kuin ihan oman tulokulman ja näkökulmansa tähänkin aiheeseen. Mä mietin, että esittelettekö lyhyesti S-Market Kivistön, että minkälainen organisaatio se on? No, S-Market Kivistö on osa Etelä-Pohjanmaan osuuskauppaa, yksi niistä vajaasta 30 S-Marketista, mitä tässä Etelä-Pohjanmaan alueella toimii. Me toimitaan tässä Kivistön kaupungin osassa semmoinen, no vähän vajaa 30 hengen tiimi on mulla siinä töissä. Ja meillä on myyntipinta-alaa semmoinen 1200-1300 neliöä. Ja tietysti se nykypäivän haaste on, että ollaan hyvin pitkään auki aamu 7:00 ilta 11:00. Palvellaan tuossa vilkkaasti liikennöityjen väylien varrella ja hyvin semmoinen hektinen kaupanalan yksikkö. Mitäs sä tuossa vähän jo vihjasitkin, että aina on ollut tällaiset työn ja muun elämän yhteensovittamisen kysymykset teillä siellä töissä, niin mitäs tämmöiset tarpeet on? Minkälaisia tarpeita teidän yksikössä on noussut esille? No varmasti hyvin, hyvin suuressa roolissa nimenomaan näiden pienten lasten vanhemmat ja se lasten hoidon järjestäminen ja ne kaikki asiat, mitä siinä ympärillä on. Tietysti nykypäivänä nuoriso, joka sieltä kasvaa pikkuhiljaa työelämään, niin harrastaa entistäkin enempi ja on niitä kaikenlaisia toiveita, jotka myös pitää ottaa huomioon. Ja varmasti mä uskon siihen, että tulevaisuudessa varmasti vielä enempi. Ja tietysti esimerkiksi sitten se puolison vuorotyö, nämä kaikki vaikuttaa. Ikääntyvät vanhemmat, kuten jo oli edellisessäkin esityksessä esillä, niin se on hyvin laaja. Kuinka kauan teillä on ollut täällä niin kuin ihan nimettynä perheystävälliset työpaikat toimintaa teidän kaupassa? No, mä en tiedä, onko sitä vieläkään oikein niin kuin varsinaisesti nimetty, mutta se on kuitenkin yksi EP:n arvoista on vastuullisuus ja se yksilön kunnioittaminen ja se työn tekijän arvostaminen, niin se mun mielestä pitää sisällään aika paljon myös näihin asioihin liittyvää. Miltä se sun työn näkökulmasta näyttäytyy? Mitä se tarkoittaa, jos sä kuvailet sitä, että mitä tarkoittaa kaikki, niin kuin tämän perheystävällisyyden huomioon ottaminen sun työn näkökulmasta? Totta kai se on, työvuorosuunnittelussa on paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Iso tiimi siinä ympärillä ja jokaisella on ne omat toiveensa siellä. Niin se, että muistaa aina sen tasapuolisuuden jokaista työntekijää kohtaan. Mutta sitten myös se, että on aikoja, kun esimerkiksi nyt vaikka Pia tällä hetkellä, hän tekee 4 päivästä viikkoa. Mutta sitten tulee taas se aika, kun siellä on joku muu, joka tarvitsee sen. Et niin kuin kaikilla on tiedossa ja ymmärryksessä se, että jokaiselle annetaan se mahdollisuus jossain vaiheessa, kun se tulee itsellä eteen. Mites Pia, haluatko sä kuvailla sun kokemuksesta? Tuossa vähän jo kerroitkin, että mitä se on mahdollistunut sulle, sun niin kuin perheen ja työn yhteensovittamisessa. Haluatko kertoa vielä vähän lisää siitä? No sen, että niin kuin sanoinkin, että se motivoi ja se kannustaa siihen, että on niin kuin, vaikka työ on tärkeää, niin sulla on sitä muutakin elämää kuitenkin siinä sivussa. Että sillä lailla tosi joustavasti ja niin kuin toiveita tämmöisiä, että meillä on tosiaan sähköinen järjestelmä, mistä TL laitetaan toiveita, jos tarvii lapsille lääkäreitä tai jotain muita.
niin todella joustavasti niihin niin kuin Tea suhtautuu. Ja sitten se kuitenkin entistä enemmän sitten sitouttaa itseä ja sitten pystyy itsekin joustamaan. Että vastavuoroisuutta kuitenkin tuo siihen sitten tosi paljon. Että kyllä se on tosi tärkeää. Mitäs sun näkökulmasta, niin mitä teillä on S-Market-kivistössä, minkälaista se perheystävällinen toiminta on? Et nyt jos tuolta toimittaja tulisi takarivistä ja kysyisi sulta, että kerrotko? No juuri näin kuin Teija kertoo, ja niin kuin itsekin olen kokenut sen tosi positiivisena, että uskaltaa pyytää ja toivoa, kun tietää, että siihen oikeasti reagoidaan. Että aina niin kuin kyllä, etteihän tietenkään kaikki toiveet tietenkään, millä meitä on iso yksikkö ja todellakin se kauppa on auki tosi paljon ja kuitenkin eri osaamisia on kaikilla. Et sitten pitää olla se miehitys siellä semmoinen, että se kauppa ja hommat pyörii siellä. Mutta kyllä tosi joustavasti ja kyllä kaikki uskaltaa varmasti teiltä toivoa niitä vapaita tai muita menoja. Että, ja jos tulee joku äkillinen sairastuminen kotona tai jotain, niin sitten se sumplitaan jotenkin, että se tilanne järjestyy. Tähän vielä lisään sen, että kuitenkin kaikki ymmärtää sen, että se työ, mitä me tehdään, niin se on yksinomaan sitä asiakasta varten. Ja että pystytään palvelemaan se asiakas joka ikisenä aukiolohetkenä täysin moitteettomasti, niin se on se meidän lähtökohta siellä. Näyttävä kuin Pia kuvasi tuossa, että se työntekijä motivoi ja sitouttaa ja sitten on itsekin valmis joustamaan. Niin millä tavalla ne on näkynyt sulle esimiehenä? Totta kai niissä semmoisissa äkillisesti muuttuvissa tilanteissa niin henkilökuntakin sitten joustaa tosi hienosti, kun tulee se esimerkiksi sairastumistilanne ja tarvitaan sinne iltaan, niin tullaan joko vapaapäivältä tai sitten muokataan vähän vuoroja niin, että se pääsääntöisesti suhtautuminen näihin on niin kuin erittäin positiivista ja saadaan se arki kyllä pyörimään hienosti. Teillä on, mä kuulin tuossa Pia sanoa, että teillä on käytössä sähköinen systeemi ja sairaanhoitopiirissä on se käynnistetty myös, niin mitä sä ajattelet siitä, miten se toimii tai onko siinä jotakin haasteita tai tuottaako se sulle päävaivaa? No, se on todella mahtava juttu. Se helpottaa työtä siinä mielessä, että ne kaikki on siellä sähköisesti ne toiveet. Ne pienet lippulaput, mitä aikaisemmin on ollut kymmeniä ja taas kymmeniä, niin ne ei huku mihinkään, vaan ne on siellä ja ne siirtyy sieltä työvuorosuunnitteluohjelmaan ja siinä vaiheessa, kun työvuoroja tekee, niin niitä ei voi niin kuin ohittaa. Mutta tietysti haasteena se, että se ehkä joissain tilanteissa saattaa hieman madaltaa sitten sitä kynnystä esittää niitä toiveita ja kenties esittää niitä toiveita vähän useamminkin. Miten sä toimit siinä tilanteessa sitten, että jos tulee tommosia, että on aika usein tulee toiveita ja muuten, niin miten sä esimiehenä toimit? No kyllä mä otan puheeksi henkilön kanssa, että täytyy ymmärtää se, että on monta muutakin henkilöä siinä ja kuitenkin pyritään järjestämään, kun työvuoroja, tai tämä on mun toimintatapa, niin, mutta kun työvuoroja teen, niin 3 viikon jaksoissa, niin siellä on aina yksi kokonainen viikonloppu vapaa, plus siellä on sitten joko siihen yhdistettynä tai jossain muussa kohdassa, niin semmoinen 3-5 päivän vapaa putki, mitä pystyy sitten tasoittumisjakson puitteissa antamaan sinne, että se antaa semmoisen kunnon breikin sitten välille. Millä tavalla kuultiin tuossa sairaanhoitopiirin niin, kokemuksista tai siitä, että heillä on toimittu niin, että on ensin lisätty sitä ymmärrystä, että mitä tämä tarkoittaa, että kaikille tulee yhteinen ymmärrys asiasta. Ja sitten on lähdetty henkilöstön tarpeita selvittämään ja sitten on sovittu pelisäännöistä. Tunnistitteko te, että samoja elementtejä teidän omassa toiminnassa? No joo, kyllä. Ja varmasti se niin kuin meillä on mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon, kun me vain, niin minä itse ensiksi esimiehenä opin tiedostamaan ja tietämään ja tuntemaan ne kaikki mahdollisuudet, että mä voin sitten ohjata ja antaa niitä vaihtoehtoja sille henkilökunnalle ja selvittää niitä erilaisia mahdollisuuksia.
Ja mikähän mulle tuli äsken joku ajatus tuossa mieleen, mutta se meni jo liittyen tähän. Oliko Pia sanoa tähän? Ja sitten varmaan se oma aktiivisuuskin siitä, että selvittää niitä, että mitä mahdollisuuksia on. Niin kuin mäkin itse silloin katselin sitä, että osittain sitä hoitovapaata, että mulla on siihen mahdollisuus. Ja sitten otin sen puheeksi, että olisiko tämmöinen mahdollista tässä kakkosen hommassa niin kuin olla edes ollenkaan. Että ja heti se järjestyi. Mikä sun kokemus on työntekijänä teidän noin 30 hengen työyhteisössä, että onko siellä ollut jotain kipukohtia tai onko syntynyt semmoisia haastavia tilanteita? Tai... No en mä ainakaan itse huomannut niin kuin tommosia. Totta kai niitä toiveita, niin kuin teidänkin jo sanoo, että sitten kun ne on sähköisessä muodossa, niin on, voi olla tosi helppokin laittaa. Mutta sitten ainakin itsellä on sillä lailla, että pistää vaan ne oikeasti, kun tietää. Ja meillä on tosi hyvin nyt, kun työvuorotkin saadaan välillä jo 7 viikon päähän, niin siinä pystyy sitten jo itse sumplimaan sitten siinä puitteissa, kun ne työvuorot on julkaistu, niin niitä joitain menoja, jotka niin kuin pystyy sitten jälkikäteen suunnittelemaan. Ja jos jotain akuuttia tämmöistä on, niin työvuoroja kyllä pystytään vaihtelemaan työntekijöiden kesken. Että mun mielestä todella joustavasti kyllä toimii tämä homma. Miten sä ajattelet työntekijänä, mikä on sun oma semmoiset itselläsi olevat semmoiset rajat, että saattaa tulla niin kuin helpottua, niin kuin sä itsekin sanoit, että helpottuu ja madaltuu se kynnys pyytää ja näin, niin mikä sulla on semmoinen raami itselläsi työntekijänä, että minkä puitteissa sä pyydät joustoja? Kyllä itse ehkä nyt omasta taustasta johtuen, niin tosi, että en mä mitään turhia juttuja sinne laita, että jos tietää, että lapsella on joku tärkeä lääkärijuttu tai joku sovittu meno jossain, niin hyvin varhaisessa vaiheessa laitan kyllä sitten heti ne sinne jo niin kuin toiveeksi, että ei mitään omien harrastuksia tämmöisten takia, niin en kyllä. Että kyllä ne sitten sumplitaan jotenkin muuten, että itsellä on kyllä ehkä että silleen, että ei mitään semmoisia pieniä pyyntöjä sinne laita, kun tietää, että se todellakaan toi 30 palikan pyörittäminen ei meidän yksikössä helppoa ole. Onko tämä ihan yleinen tuntuma sinulla, että kollegatkin tekee näin? Varmaan vähän vaihdellen, mutta kyllä mä uskon, että meillä on kuitenkin sillä lailla, että ei nyt varmaan ihan mitään turhia ja varmasti te ottaa asian puheeksi, jos niin kuin on jotain semmoista, että en mä osaa kyllä sitten sanoa tarkemmin tuohon. Mutta. Onko sun mielestä helppo niin kuin ratkaista niitä asioita, että mitkä on semmoisia, minkä vuoksi sä lähetät sen sähköisen toiveen sinne, tai mitkä, onko se helppoa, tai joudutko sä itse miettimään, että mikä no, kohta? Joo, että kyllä mä nyt silleen ainakin, just kun ehkä ei laita niitä pienimpiä toiveita, että laittaa, että on oikeasti joku kaveritten hää, tai joku isommat jutut, että on oikeasti sovittua menoa, että kyllä mun mielestä itselle on se niin kuin helppoa, että mitkä mä sinne laitan ja mitkä mä en laita. Miten teillä toteutuu sitten, mä kuulin tuossa sairaanhoitopiiriä, että semmoinen tasavertaisuus ja läpinäkyvyys, avoimuus, niin miten te olette, toteutuuko ne teillä? Ja mä epäilen, että vastaus on kyllä. Mun mielestä Teija on esimiehenä erittäin tasapuolinen ja reilu, että kyllä niin kuin toimii kyllä mun mielestä todella hyvin. Että olemme kyllä iloisia, että meillä on tasapuolinen esimies meidän yksikössä, että kaikki kuunnellaan ja Teija on hyvä ihmistuntija muutenkin, niin mun mielestä se toimii tosi hyvin. Että ei niin kuin, kaikki tekee kaikkea. Kuitenkin meillä moni osaajia on kuitenkin töissä ihmiset, niin ja sitä kautta sitten se kun on semmoinen moni osaaja, niin on vaihtelevia vuoroja ja pääsee tekemään kaikkea. Vaikka sitä moniosaamista on paljon ja siihen niin kuin pyritäänkin, mutta kuitenkin jokaisella on se oma rooli sen työyhteisön kannalta ja sen arjen toimivuuden kannalta. Ja on hienoa, että meilläkin on henkilöitä, jotka haluavat tehdä pelkästään esimerkiksi sitä myöhäistä iltavuoroa, mikä totta kai se helpottaa sitten myös niiden tiettyjen toisten henkilöiden arkea, jotka mieluummin tekevät sitten esimerkiksi sitä aikaista aamua tai päivävuoroa. Ja se niin sanottu yövuoro, mikä meillä loppuu vartin eli 11, niin saattaa sitten olla vähän haasteellisempi. Mutta jokaiselle löytyy se oma rooli ja sieltä pitää niin kuin esimiehenä mun mielestä pyrkiä löytämäänkin ne jokaiselle henkilölle sopivat omat roolit, niin sanotusti.
Millä tavalla, jos kuulet, että saat kiitosta esimiehenä tasapuolisuudesta, millä tavalla toimien sä esimiehenä varmistat, että tämä kiitos on jatkuvaa, että sä saat sitä kiitosta siitä, että sä oot tasapuolinen ja läpinäkyvä ja mahdollistat sen niin kuin hyvän ilmapiirin ja vuorovaikutuksen? No, vetää kyllä tosi nöyräksi nämä kiitokset ja varmasti se semmoinen, se, että kuuntelee, aidosti kuuntelee ja haluaa oppia tuntemaan ne työntekijät, niin ne on ollut mulle aina tosi, tosi tärkeitä asioita, mitä mä oon niin kuin itse yrittänyt itselleni aina tasaisin väliajoin muistuttaa, että hei, muista pysähtyä nyt ja uusia työntekijöitä kun tulee, niin opetella niin kuin aidosti tuntemaan heidät, koska silloin se saadaan pyörimään ja toimimaan se yksikkö. Tästä mulle tulee kysymys mieleen sitten, että mitä sä ajattelit tuossa, kun sä kuuntelit, että sairaanhoitopiiri 3300 henkilöä töissä, niin mitä sä ajattelit, että jos sä olisitkin siellä Karin paikalla? Huhhuh. Etelä-Pohjanmaan osuuskaupalla kokonaisuudessaan on työntekijöitä semmoinen vajaa 1500, 1300, 1400 henkeä ja se tuntuu jo isolta porukalta, mutta en nyt ihan heti olisi valmis hyppäämään Karin kenkiin, että niin siinä ei ehkä ihan niin syvällisesti pääse tutustumaan kaikkiin, joka ikiseen työntekijään. Mutta tietysti taas niin kuin tästä minun roolista katsottuna, niin joo. Mitä sä sanoit, että sä oot siinä esimiesvalmennuksessa? Mitä ajatuksia sulla on siitä? Sit valmennuksesta ja mitä se tuottaa teidän työyhteisöön? Saat mukana. Kuten tuossa sanoin, että se on ollut aina osa sitä jokapäiväistä työtä, se työn ja perhe-elämän, työn ja muun elämän yhteensovittaminen, niin se on tuonut sen entistäkin suuremman ymmärryksen siihen sen asian tärkeyteen, että ja ehkä nyt vaan jatkossa ihan varmasti pyrin tuomaan sille henkilökunnalle esiin niitä erilaisia vaihtoehtoja, kun tulee tilanteita ja se, että näkemään siitä henkilökunnasta, että kun joku on sen, tavallaan sen tarpeessa, että nyt pitää tehdä jotain järjestelyjä kenties, niin että oppisin niin kuin jatkossa sitten näkemään vielä paremmin. Oletko huomannut sitä samaa, mitä sairaanhoitopiirissä oli huomattu, että ei niin kuin ehkä tiedetä ja tunneta niitä kaikkia mahdollisuuksia, mitä voi olla? Kyllä. Ja aivan niin kuin Pia tuossa sanoikin, että hän rupesi miettimään, että onko hänellä mahdollisuutta siihen. Ja sitten kun niistä otettiin selvää, niin kyllä totta kai. Mutta ihan varmasti se, että niin kuin me esimiehenä me jaamme sitä tietoa, ja me ollaan kuitenkin se ensimmäinen henkilö, joka vastaa niihin kysymyksiin, kun henkilökunnalta tulee, että voiko, onko mahdollista. Niin se, että me tiedetään ne mahdollisuudet ja ainakin kyetään ja pystytään ottaa selvää niistä, että mitä ne on ne. Mutta sen tietoisuuden lisääminen, niin se on ehdottomasti niin kuin yksi tärkeimmistä asioista heti tähän alkuun. Mitäs nyt sitten te lähettäisitte terveisiä, jos kuviteltaisiin tämmöinen kuvitteellinen tilanne, että Kiteeltä soitetaan ja siellä ollaan samankokoisessa organisaatiossa aloittamassa perheystävälliset työpaikkatoimintaa, niin ja he tarvitsisivat niin kuin tämmöisen parin minuutin briefauksen, että mitä heidän kannattaa tehdä ja millä tavalla lähtee liikkeelle, niin mitäs vinkkejä te annatte? Mä kannustaisin näkemään tämän mahdollisuutena, ihan siis valtavan suurena mahdollisuutena. Monesti saattaa tulla ne haasteet ensimmäisenä ajatuksena mieleen, että se vaatii työtä. Mutta kun se nähdään mahdollisuutena, niin kyllä mä koen, että se näkyy aika nopeasti siinä työtyytyväisyydessä ja sitoutumisessa siihen työyhteisöön ja siihen työpaikkaan, työantajaan. Ja se luo niin kuin arvostusta molemmin puolin. Mitä sä Pia sanoisit työntekijän näkökulmasta? No ihan samoihin sanoihin. Ihan vähän eri lauseilla, mutta siis sama periaate kyllä. Että
kyllä se niin kuin, että just ensimmäisenä ajattelin, että no kuinka hankalaa tämä nyt niin kuin tuli TEAlle, vaikka nyt sumplia sitten mun vuoroja tai muuta, mutta se, kyllä sitä sitten varmasti sitä positiivisuutta tulee ja se, että just niin kuin olen sanonutkin sitä, että se motivoi ja innostaa ja sitouttaa sitten kyllä siihen, että vaikka varmasti sitä työtä vähän vaatii eri tavalla, mutta sitä kautta sitten voi taas tulee uusia työntekijöitä, koska kuitenkin ne munkin tunnit on jollekin annettu sitten sen yhden päivän osalta, niin sitä kautta sitten taas tulee tyytyväisempiä muutkin työntekijät, kun ne saa sitten enemmän tunteja, kun ne on nyt tekevät sitten osan mun töistä. Kiteellä on tällainen niin kuin ihan uusi esimies, joka on aloittamassa sitä toimintaa, ja siellä on vähän ollut vastustustakin, että tarvitaanko tämmöistä, niin kuin, että eikö nämä nyt asiat suttanut niin kuin ennenkin. Niin mitä tämä esimies on vähän huolissaan siitä, että työntekijöillä on vähän ihmetystä ja vastustusta, ja hän ei halua tehdä yhtään virhettä. Niin mitä sä sanoisit, että työntekijöiden näkökulmasta, mitkä on kaksi keskeisintä asiaa, mitä käytännön järjestelyissä pitäisi ottaa huomioon? Mistä heillä? No tasapuolisuus tietysti, että, niin kuin, että kaikkia kohdellaan tasapuolisesti siinä asiasta, ja sitten varmasti se, että muutenkin positiivinen asenne tämmöisiä uusia asioita kohtaan, että kuitenkin ne tuo varmasti jotakin hyvää, että ei vaikka ne vaatiikin töitä, niin pitkällä tähtäimellä niin ihan varmasti niistä on sitä hyötyä sitten kuitenkin. Mites te, ja miten sä ajattelet, että tästä eteenpäin sitten, mitä se toiminta teillä tulee olemaan huomisesta eteenpäin, loppuelämää ehkä, en tiedä. No kyllä mä lupaan kiinnittää siihen huomiota, että mä annan sitä tietoa niistä erilaisista mahdollisuuksista henkilökunnalle aktiivisemmin ja pyrin, niin kuin jo sanoin, että pyrin näkemään sitten henkilöstä, kun on tarvetta. Ja mä sain mahdollisuuden päästä valmentamaan nyt sitten meidän yhtä esimiesvalmennusryhmää, missä on niitä tulevaisuuden esimiehiä, että mekin päästään Pian kanssa joskus eläkkeelle sitten joidenkin kymmenien vuosien kuluttua, niin se, että oli hienoa, että saatiin se sinne heidän koulutuskokonaisuuteen lisättyä edes muutaman tunnin briefi, minkä pääsen sitten pitämään heille tästä, että he tulevina esimiehinä osaavat jo suhtautua tavallaan asiaan. Joo, eli se on teidän SOK-kuoma. Joo. Hyvä. Hienoa. Mä luulen, että tässä kohtaa me voitaisiin kysyä, että olisiko muilla kysyttävää tai kommentoitavaa teidän niin kuin kertoman perusteella. Joo, mä kysyisin semmoista, että kun monesti tällaisia asioita käsitellään yhteisissä palavereissa, puhutaan toimintaperiaatteista tai säännöistä, kenties muodostetaankin niitä sääntöjä yhteisissä palavereissa, mutta teidän alan työssä se ei taida olla mahdollista, että mentäisi kokoustamaan, kun sitä asiakasta täytyy palvella koko ajan siellä, niin miten te niin kuin hoidatte tällaisen tavallaan viestintä, tiedonvälitys, miten se hoituu, koska ei ihmiset voi olla niin kuin yhtä aikaa palaverissa läsnä? Oikeastaan palavereita järjestetään, niitä on sanotaanko, että 5-7 palaveria suurin piirtein per vuosi semmoista, missä on koko henkilökunta paikalla. Et sitten totta kai muista yksiköistä saadaan sitten apuja sen palaverin ajaksi. Mutta me ollaan joitain viikkoja sitten on otettu semmoinen sisäinen radiopuhelin käyttöön, ollaan saatu tämä, niin se kyllä niinku, se avarsi sen koko sisäisen viestinnän. Ja heti kun tulee joku asia mieleen, niin pystyy se vinkkaamaan sitten työkaverille. Kerrotko vähän lisää sisäisestä radiopuhelimesta? Se on semmoinen radiopuhelin, jokaisella on korvanappi, että me ei olla mitään FBI-agentteja siellä, sikäli mikäli EP:n yksikössä käytte, niin pystytään sillä jää niin kuin ne turhat kävelyt pois, turhat kassakellon soitot pois, vaan aina saa niin kuin suoraan kohdentaa, että no niin Pia, että mulla on asiaa sulle, että missä sä oot, että mä tuun sinne. Niin se kyllä, niin kuin, en mä ymmärrä, miten me ollaan joskus ikinä edes pärjätty ilman sitä, mutta aivan loistava. Hyvää agenttitoimintaa. Mites muuten, tuleeko kommentteja, kysymyksiä? Tuota,
Mun mielestä kuulosti hienolle, että teillä on sanoitko 7 viikon se lista, työvuorolista, minkä te saatte etukäteen. Joo, eli meillä on kuluva plus 3 seuraavaa viikkoa, mutta nyt meille tuli tämmöinen uusi työvuorosuunnittelujärjestelmä, niin sitten siinä sitten sillä kolmannen viikon, tai kun on 3 viikkoa plus kuluva esillä, niin sitten julkaistaan jo seuraavat 3. Et parhaimmillaan meillä on se 7 viikkoa siinä tiedossa, niin sitten pystyy hallittamaan tota muuta elämää sitten tosi hyvin, kun saa jo niin paljon etukäteen. Että se oli se kyllä ollut kauan? Ei, tämä Elli tuli nyt 2 kuukautta sitten. Joo. Ja tietysti tässä pohjana on kaupan alan työehtosopimus, mikä määrittelee sit sen, että vähintään 1+3 viikkoa pitää olla esillä, ja sitten kun on se 1+3, niin sitten sinne julkaistaan se seuraavat 3 viikkoa. Joo, toi olisi sairaanhoitopiirillekin mun mielestä semmoinen, mikä lisäisi työtyytyväisyyttä, että tiedettäisiin elämää eteenpäin. Mm. Mutta meillä on ainoastaan se 3 viikkoa. Ja keskimmäisen viikon perjantaina saadaan seuraavat 3. Sinne olisi kehitysidea meille. Vähän tähän asiaan liittyen. Mun hyvä ystäväni, hän työskentelee hoitoalalla ja hän on monesti puhunut, että on näitä vapaita siellä 3 viikon jaksossa. En tiedä, miten tarkasti ne menee, mutta mä oon itse siitä ottanut kopin näihin tähän omaan malliini suunnitella työvuoroja. Et näin on menty niin kuin alalta toiselle napaten niitä hyviä juttuja. Tästä tekee mieli jättää sinne sairaanhoitopiiriin mietittäväksi, että olisiko tämmöinen toive toteutettavissa. Joo, mä viittaan ihan samalla lailla tähän työehtosopimukseen, niin meillä todellakin on tällä hetkellä pääsääntöisesti 3 viikon työvuorolista käytössä, ja meillä toki työehtosopimus mahdollistaa esimerkiksi 6 viikonkin työvuorolista suunnittelun ja vahvistamisen, mutta tässä on semmoinen, että meidän pitäisi paikallisesti aina sitten neuvotella, jos yli 3 viikon jaksoja käytetään. Se ei välttämättä ole hyvä asia, että on pitkä, koska meilläkin lähtee työehtosopimus kumminkin siitä, että viikkoa ennen se on vahvistettava. Ja sen jälkeen, jos sitä työvuorolistaa lähdetään muuttamaan, niin siinä pitää olla aika painavat perusteet. Ja jos tämmöisiä tarpeita tulee sitten ja onkin tehty esimerkiksi nyt se 6 viikon jakso, niin aika hankalasta on lähteä muuttamaan sitä jo vahvistettua listaa, koska siellä saattaa olla sitten 50 ihmistä samoilla listoilla ja työvuoroissa, niin se kankeuttaa toisaaltakin. Mutta jos sanotaan, että näin niin kuin elämä etenee normaaliin malliin, niin tottahan se olisi hienoa, että pystytään 6 viikkoa vahvistamaan. Mutta meillä on toki semmoinenkin mahdollisuus siinä, että työehtosopimus lähtee siitä tosiaankin, että viikkoa ennen on vahvistettava. Ja meillä on pyritty sellaiseen hyvään käytänteeseen näissäkin asioissa, että meillä esimiehet suunnittelisivat näitä työvuorolistoja jo pitemmällekin ajalle. Esimerkiksi 6 tai jotain muuta viikkoja sinne perään. Mutta me puhutaan silloin alustavasta työvuorolistasta. Ja lähdetään kumminkin siitä, että viikkoa ennen se vahvistetaan. Eli siinä saattaa joka tapauksessa tulla siinä ennen sitä viikkoa, niin näitä viikkoa ennen vahvistamista, niin näitä muutoksia. Tämäkin on koettu hyväksi, että meillä tehdään tämmöisiä alustavia listoja. Ja ne on toiminutkin hyvin. Silloin kun se työyhteisö sopii ja mieltää ja ymmärtää sen, että kysymyksessä on alustava lista. Hyvä, lähti ideat vaihtoon ja mietintää, että millä tavalla toimin. Muistan itse näistä työvuorolistoista. Villi ja nuori olin silloin, kun olin vuorotyössä joskus. Ja kyllä kaikki sympatia vuorolistojen tekijöille. Sehän on kyllä melkoista organisointia ja vaatii taitoa, koska meillä tuli sitten väliin tekemään sellainen henkilö, joka se ei ollut hänen niin kuin ominta vahvuusaluettaan. Ja mulle kävi semmoisiakin, kun en selvittänyt työvuoroni hyvissä ajoin, niin mä olin 2 vuoroputkea, kun ei ollut ketään muita. Että ei varmasti helppo tehtävä ole ollenkaan, että eihän tarkoituksella ollut sitä tehnyt, mutta ajattelin, mutta olin kiitollinen, kun sai työntekijän sieltä vuoroon. Mutta mites nyt sitten, haluatteko te sanoa vielä tähän
lopuksi jotakin ajatuksia, terveisiä, ja sitten me annetaan teille ne kiitos-uploadit. Vai tuliko tyhjennettyä pakki? No, aika tyhjäksi olo tuli jo, mutta se, että niinku, mä haluan muistuttaa sitä, mikä mulle tuli niinku vahvasti esiin, se, että pyritään näkemään tämä mahdollisuutena. Hyvä, hienoa. Haluatko Pia? No siis se vaan, että uskalletaan avata tosiaan suu, jos on niitä toiveita tai muita. Että kuitenkin just niin kuin tulikin edellisessä puheessa, että kun ei niitä ajatuksia osataan lukea, että pakko ne on tuoda ilmi ne omat halut ja muut. Joo, tämä on ihan hauska huomata, että 3300 henkilöorganisaatio, noin 30 henkilöä, ja sieltä aika niin kuin samoja asioita nousee sitten kuitenkin, että tämä ihan laajempaankin kontekstiin sopiva ajatusten lukemattomuus ja mahdollisuutena näkeminen. Hyvä, mutta kiitoksia S-Market Kivistö, Tea ja Pia. Ja nyt meillä on sitten tänä päivän viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä työpaikkona Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitos. Ja mä pahoittelen, siellä ohjelmaan laitettu vahingossa väärä nimi, mutta en sano sitä edes ääneen, että mieleeni jää, että nyt meillä on Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitos tänään. Ja Petri ja Harri, tervetuloa tänne Stakelle. Eli jos te kerrotte, esittelette itsenne ja sitten minkälaisesta organisaatiosta te tuutte? Tosiaan Järvisuo Petri ja tittelillä pelastuspäällikkö ja Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitos. Joo, päivää vaan kaikille. Se täällä Harri ja pelastusjohtaja. Tuossa vierus kaveri sanoi, että mielenkiintoista kuulla, mitä aiotte esittää. Meitäkin jännittää tämä meillä on ollut tässä vähän ruuhkainen aika. Meillä oli palokuntien Suomen mestaruuskilpailu tässä viikonloppuna ja 200 ihmistä oli töissä viikonlopun ja ollaan itsekin vähän auringonpaistetta saaneena. Ja meillä oli aamulla työsuojelutoimikunnan kokous ja mä olin sitten viikonlopun aikana sinne ottanut yhden tärkeän noston, joka yllätys liittyy tähän päivän teemaankin. Ja siinä sitten Petri alkaisi mulle hokemaan, että meidän pitäisi lähteä tämmöiseen haastatteluun ja mä saattaa soittaa nyt sinne, että kuinka monelta se on, että ollaan niin kuin täsmälleen oikealla aikaa sitten. Ja tämä oli sitten meille vähän, tai ainakin mulle vähän yllätys sitten, että tämä on näin laaja kokonaisuus, mutta erittäin mielenkiintoinen ja oli mukava kuulla nuo kaksi esitystä. Pahoittelen se hakee kenttää, ei ole näköjään kunnon verkkoa tässä, mutta se vähän piippailee tuossa. Meillä palaa yksi teollisuuslaitos tällä hetkellä ja justiin tuli tuonne Nevalle hälytys, että kun se seuraavan kerran piippaa, toinen meistä lähtee. Okei, no kiitos, me osataan varautua. Joo, tämä ehkä kuvaa tätä meidän organisaatiota. Siellä papereissa luki tosiaan meidän yhden paloaseman tiedot, mutta me ollaan siis Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitos, Etelä-Pohjanmaan maakunta. Ja meillä on noin 1000 ihmisen hälytysorganisaatio, joista sivutoimisia on 8500, vähän ylitteen, ja sitten päätoimisia 120. Sitten kun mennään tähän ikkunaan perheystävällinen, niin mä käytän tässä nyt tämmöistä väliä ilmaisua kuin palokunta. Niin kun käy panemassa tuo pienemmälle, kun se alkaa nyt pyörittää tätä koko myllyä. Kun joku isä tai äiti on palokunnassa, niin se tarkoittaa sitä, että koko perhe on palokunnassa. Siellä kyllä noudatetaan vaitioloa, mutta meillä on 217 palokuntanaista, 473 palokuntanuorta, 95 palokuntaveteraania ja sitten meillä on vielä näitä palomiesyhdistyksiä 29 kappaletta. Eli se kuvastaa tätä syvyyttä, että sitten kun joku on palokunnassa, niin sitten se koko väki on siinä. Ja tämä palomiesurat menee suvuittain. Siitä ei pääse mihinkään. Meidän täytyy se niin kuin tietynlaisena vahvuutena ja heikkoutena yhtä aikaa tunnustaa. Ja meidän organisaatio on 2003 laki alueiden muodostamisesta, niin sitten 2004 aloitettiin tämä alueellinen pelastustoimi, jossa 27 kuntapaloasemaa yhdistettiin tähän maakuntaan. Ja kaikki nämä kasvukivut, mitä on olemassa, niin ollaan käyty läpi
Ja just kun ollaan saatu firma semmoiseen kuntoon, että kaikki pyörii, niin on tullut seuraava muutos. Mutta tähän me ollaan totuttu, että ei tässä sillä lailla mitään. Meillä on hallintotoimisto, jossa on 10 työntekijää. Meidän organisaatio on jaettu 4 toimialaan, pelastustoiminta, resurssien hallinta, riskien hallinta ja ensihoito. Ja sitten meillä on 4 paloasemaryhmää, joita johtaa palopäälliköt ja sitten 27 paloaseman vastaavaa ja 30 paloasemaa. Nämä 3 paloasemaa on tämmöisiä VPK-asemaa sitten, jotka ei ole miehitettynä. Koura, Kauhajärvi ja Koskenkorva. Kaikki muut vanhat peruskunnat on niin kuin paloasemat on virka-aikana miehitetty ja sitten Lapu ja Seinäjoki on 24/7. Autetaan härässä olevia ihmisiä. 6000-8000 tehtävää vuodessa. Jos ne tulisi säännöllisesti, niin tämä olisi helppoa, mutta kun sitten kun tämä menee tähän, että sitten kun niitä alkaa tulla, niin sitten niitä alkaa tulla. Muihin laitoksiin verraten, niin meillä on semmoinen niin kuin poikkeuksellinen tilanne, että me ollaan tehty semmoinen aikoja päiviä sitten semmoinen päätös, että meillä lähtee kaikki hälytykseen. Meillä ei ole sellaisia johtajia, jotka jää katselemaan ikkunasta, kun paloautot lähtöön, vaan tarvittaisiin sitten kaikki lähtöön. Ja meillä on tämmöinen päällikköpäivystysjärjestelmä, johon me kuulutaan molemmat vuorollaan ja me johdetaan sitten niin kuin maakunnan alueella näitä tilanteita, että nyt kun meillä on kaksi joukkuelähtöä liikkeellä ja sitten kun tulee kolmas, niin se tarkoittaa niin komppanian lähtötilannetta ja silloin meillä päivystävä päällikkö astuu sitten tilanteeseen, joka rupeaa sitten johtamaan tilannetta. No sitten tämä palokuntajärjestelmä. Nämä on hiukan poikkeavia sairaanhoitopiiriin, minkä mä tunnen tosi hyvin ja kaupan alankin tunnen jonkun verran hyvin. Mitenkään mä tämän muotoilisin? Mä osaan puhua kirjakielellä, mutta mä nyt rupian tästä puhumaan vähän niin kuin kuinka niin kuin palomiesten kanssa eletään. Ne elää sekuntiaikaa, niiden elämä on mustavalkoista. Se asia on tai ei. Ja se, mitä on sovittu, se pitää. Ja sitten se, että se on ihan sama, kuinka se asia on, kun se on vain kaikille sama. Tämmöiset tietyt lainalaisuudet pitää tietää. Ja mä esimerkiksi toimin sillä tavalla, että jos mun jollekin paloasemalle kutsutaan saunailtaan, mä menen sinne. Mä menen kuuntelemaan ja siellä jutellaan niitä asioita. Siellä ei hoideta työasioita, mutta siellä aistitaan sitä tunnelmaa. Ja mä oon siitä iloinen, että vaikka mä oon aikaisemmin vastannut tuosta henkilöstöhallinnosta, se on nyt siirtynyt Petrille. Mulle ei soi puhelin, mutta Petrillä kyllä soi. Eli kyllä meillä niin organisaatio tietää, kuinka se niin toiminta tapahtuu. Tämä haaste siitä, että on vapaaehtoisia ja päätoimisia, niin siihen syntyy sellainen tietynlainen jännite. Siellä on ammattiyhdistys takana molemmilla puolilla oikeastaan ja sitten siinä on tällainen toisen leivän syönti ja meillä on niin kuin suuri haaste saada se yhteen sopivaksi tässä järjestelmässä. Me ollaan tehty siinä niin kuin paljon työtä. Aivan sellainen viimeisin työ, mitä me ollaan nyt tehty, niin tuonne Seinäjoen uudelle paloasemalle. Ollaan tekemässä semmoista pelikenttää, johon sitten maakuntien paloasemilta voi tulla pelaamaan jalkapalloa tai jotain ja haastamaan sitten vaikka Seinäjoen paloasemaa ja sitten saunoamaan sinne paloasemalle. Ja oltiin viemästä eteenpäin, kunnes sitten tuli yksi henkilöstöasia, johon sitten luottamusmies kirjoitti, että sivutoiminen ei voi tehdä päätoimisen töitä. Mä pyysin hänen sitten paikalle ja mä sanoin, että haluatko nyt täällä pallokentän tässä nyt sitten samalla kätellä pois tästä koko suunnitelmasta. Meidän piti nimenomaan juuri tätä asiaa viedä eteenpäin. Ja sanoin, että ei se ole lähtenyt mihinkään muulle kuin sulle, että revitään se paperi saman tien. Mutta me joudutaan tekemään jatkuvasti tällaista työtä. No, miten meillä sitten näyttäytyy tämä, mä oon 9:stä asti ajatellut tätä asiaa. Meillä se näyttäytyy sillä lailla, että otetaan nyt ihan tämmöinen niin kuin konkreettinen esimerkki, että meillä oli tuossa semmoinen yksi pieni kunta, minkä me haettiin palomestaria. Ja siellä oli ollut muutama palomestari, jolla oli ollut tuommoinen reppu joukossa, se tulee 50 kilometriä autolla. Ja on aamulla kello 8 siellä ja sitten kun tuo on kello 16, niin se lähtee ja ajaa sitten 50 kilometriä ja menee kotiinsa. Ja sen paloaseman kannalta syntyy hankala tilanne, kun se ei asu siellä
siellä paloaseman reviirillä eikä synny sellaista tietynlaista yhteyttä siihen paloaseman ja sen kunnan niin kuin työajan ulkopuoliseen elämään. No mehän ei voida määrätä kenenkään asumista, se on ihan selviö. Mutta kun olin aikani sitä seurannut, niin sitten tuli hakuprosessi, meillä oli 3 pätevää hakijaa. Ja sitten me kutsuttiin sieltä paloasemalta edustaja meidän haastatteluryhmän tueksi, että haastatellaan, että ketä kutsutaan haastateltavaksi. Ja mä lähdin alustamaan sitä sillä tavalla, että mä tunnen tämän tilanteen aika hyvin, että siellä on ollut hyviä miehiä, ja ne on siirtynyt sieltä sitten omille kotipaikoilleen, ja nyt on syntymässä sellainen tilanne, että taas haetaan henkilöä, joka ei välttämättä sinne muuta. Ja mä sanoin, että olisi mahdottoman hyvä, jos tulisi sellainen tilanne, että tämä hakija, joka sinne nyt sitten tulisi, niin perustaisi perheensä sinne ja asuisi siellä paloaseman reviirillä. Niin tähän sanoi se kaveri, että no, nythän ei tarvitse sitten koko haastattelua järjestää, että yksi näistä hakijoista, joka siellä on nyt tällä hetkellä sijaisena, niin on juuri ilmoittanut, että hän muuttaa tänne ja alkanut seurustelemaan yllätys jonkun palomiehen kanssa. Ja hän on siis naispuolinen henkilö vielä. Ja näin ollen sitten, mä sanon, että asia on sitten tällä selvä, ja me kutsuttiin tämä henkilö sitten niin kuin ainoana henkilönä haastatteluun, koska siitä tuli niin vahva valintakriteeri, että hän sinne jää sinne paikkakunnalle. Ja näin hän todella kertoo, että tällainen on suunnitelma. Ja hän vielä sitten kysyy, että onko teillä muuten naisia töissä? Niin mä ajattelin, että ei ole vielä, mutta odotapa hetki. Ja niin, hän tuli valituksi. Ja ollaan tosi tyytyväisiä siihen. Hänellä on nyt siellä sitten perhettä, ja meillä on myöskin sitten ensimmäinen pelastusalan henkilö ollut sitten vanhempainvapaalla oikein, no niin kuin oikeasti kunnolla. Että tämmöinen on niin kuin yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki, mutta meillä on tämä palomiesten kanssa pelaaminen näissä henkilöstöasioissa ja hallinnollisissa asioissa, niin se on erittäin haastavaa. Ne on niin kuin, jos meillä nyt vaikka hajuaa joku työkalu, niin jos ei se ole huomenna tullut, niin siitä syntyy hässäkkä. Meidän pitää joka kerta selittää, miksi joku asia kestää tietyn aikaa. Jos on sisäilma jossain paloasemalla, niin ne vihkiäiset pitäisi olla ensi viikolla. Se pitäisi tapahtua niin nopeaa, ja sen takia me ollaan jouduttu kääntämään palomieskielelle tätä hallintoa tosi paljon, ja joudutaan käyttämään semmoisia värikkäitä ilmaisuja, ennen kuin ne tajuaa sen asian. Ja mä luulen, että me ollaan aika hyvin siinä onnistuttu. Ei me olla saatu tiedottamisesta hyvää palautetta, vaikka me tehdään sitä ihan niin kuin aivan hyvän suunnitelman mukaisesti, ennen kuin me kerrottiin, missä se ongelma. Ja mä kerron teille nyt kaikille esimerkin, että kun me lähetetään tiedotteita, ne on siis sellaisia yleisiä asioita, sitten meidän tämän tällaisen niin kuin johtamisjärjestelmän kautta, niin jos on joku tämmöinen henkilöstöasioihin liittyvä neuvottelu, niin se käydään niin kuin kahden kesken tai sitten kolmikantaneuvotteluna, riippuu vähän asiasta, eikä siitä sitten sen kummemmin mulle huikita. Jos on joku paloasemakohtainen asia, se käsitellään sen paloaseman kanssa. Ja sitten on sellaisia yleisiä asioita, mikä kerrotaan kaikille. Ja meillä on niin kuin tarkka suunnitelma aina, kuinka toimitaan. No nyt oli sitten ollut tämmöinen työtyytyväisyyskysely, ja sitten tietysti tästä tiedottamisesta tuli ongelmaa. Ja me kutsuttiin väki koolle, ja mä kerroin sitten suurin piirtein näillä sanoilla, että me ollaan nyt tutkittu tämä ongelma. Ja näytettiin, kuinka se menee. Kaikki nyökyttää siellä luokas, kyllä. Ja siitä huolimatta tuli huono palaute. Joten se vika on jossain muualla kuin siinä tiedos. Ja sitten mä kerroin, että tämä taitaa tässä pelastuslaitoksella tämä tiedottaminen mennä sillä tavalla, että se tieto, joka jaetaan kaikille, ei kiinnosta ketään. Mutta se tieto, jota ei ole olemaskaan, joka on tällainen niin sanottu huhupuhe, niin se leviää kuin kulovalkia. Ja mä sanoin siinä tilaisuudessa, että olkaa nyt tarkkana jatkossa, että meillä on joskus sellaisia kiireellisiä tiedotettavia asioita, niin me hoidetaan se seuraavalla tavalla. Tästä ei saa sitten huikkia. Ja näin mä luulen, että ne ymmärti sen. Tämä on siis tällainen tarina, minkä mä heille kerron. Ne niin kuin ymmärtää sen, että se tieto, mikä jaetaan virallisesti, vaikka käydään läpi ja annetaan PowerPointti vielä kotimatkaksi, niin ei se kiinnosta ketään, koska sen saa kaikki. Mutta sitten on sellaista tietoa, meillä oli aivan hiljattain tässä esimerkiksi tämmöinen niin kuin virkavalinta, siinä, kun sitten hänet oli siis jo otettu ja tuli tämmöinen niin kuin ensimmäinen niin kuin perehdytys, niin tuli siis valtava määrä tämmöisiä kysymyksiä, että
esimerkiksi tällainen, että mitä sille asialle tapahtuu. Ja minusta me ei olla sitä käsitelty, kun se ei ole nyt niin meillä pöydällä. Me ei olla edes aloitettu sen asian käsittely. Niin heillä on sellainen oletus, että on sellainen, joku sellainen suunnitelma siellä takana, joka on ikään kuin salainen ja sitten se yhtäkkiä lyödään pöytään. Mutta mä oon sanonut, että meillä ei ole sellaista toimintatapaa, vaan jos meillä on joku suunnitelma, niin me kerrotaan se hyvissä ajoin kaikille. Ja useimmiten meillä on siis nyt kiinnitetty huomio tällaisiin niin kuin toimintamalleihin, että tietyllä tavalla hoidetaan tietyt asiat. Olisiko nyt tässä nyt hyvä esimerkki vaikka nyt sisäilmaan liittyvä tilanne, että jos jollain on niin kuin ensimmäinen flunssa ja nenätukos, niin siitä ei vielä ruveta niin kuin kaivinkonetta tilaamaan tontille. Vaan että sitten kun se alkaa toistua, niin silloin työnantajan edustajan tehtävä on ohjata tämä henkilö työterveyshuoltoon ja sieltä käynnistyy sitten oma prosessinsa. Ja se johtaa sitten lopulta siihen, että se asia hoidetaan sitten maaliin asti. Tässä on taustalla esimerkiksi sellainen tilanne, että meillä on yhdelle paloasemalle jostain tuttavuussuhteiden kautta sitten joku palomies kysynyt, että saako luvan, että on tällainen homekoira tulossa koulutukseen, että saako se tulla, niin esimies oli sanonut, että saa tulla, jos ei tästä seuraa sitten mitään. No se koira oli kaksi kertaa pyörtynyt keittiössä ja siitä sitten seurasi valtava hässäkkä ja me ollaan istuttu Petrin kanssa kokouksissa ja nyt on sitten puolueet on yhdessä hyväksytty tutkimus, mikähän yritys se nyt oli, niin tehnyt tutkimus, ei mitään vikaa missään. Meillä niin kuin tietyt asiat aina sitten niin kuin paisuu mahdottomaksi ja meidän pitää niihin sitten niin kuin aika terävällä kädellä puuttua. Mitä vielä kertoisin? Meillä on siis Seinäjoen kaupungin henkilöstöpolitiikka on niin kuin meidän niin kuin pohjana ja jos meillä joku oikein tällainen niin kuin isomman luokan linjattava asia on, niin kyllä meistä jompikumpi sitten rannanrajalle soittaa, että sanoppa nyt kuinka tässä olisi niin kuin tahrikasta toimia. Ja ollaan jouduttu käyttämään kurinpitomenettelyäkin muutamissa asioissa sen takia, että se paine syntyy sitten, että ai näinkö saa toimia. Että se, että se on tasa-arvoista, niin ollaan kyllä jouduttu niihin puuttumaankin sitten näihin, sanotaan nyt suomeksi, tekemättömiin töihin. Mutta sitten sellainen, mitä ei ole kellään muulla pelastuslaitoksella, niin meillä on tällainen hyvin pitkälle mennyt tällainen tukitoimintasuunnitelma. Meillä on tällainen huoltoyksikkö. Ja kun palomiehillä on aika kovat nämä toimintakykyvaatimukset, niin saattaa tuossa 40 vuoden iän jälkeen niin tulla sellainen tilanne, että ne testit ei mene enää läpi. Ja sitten meillä on tuonne huoltoyksikköön sitten siirretty tämmöisiä henkilöitä ja me ollaan onnistuttu siinä aika hyvin. Me tehdään siitä tämmöinen tuottoarvio joka vuosi, eli siis verrataan markkinahintaan, että mitä siinä on niin kuin tullut tuottoa. Otetaan nyt esimerkkinä, että meillä on niin kuin paloautojen koritehdas on yhdellä paloasemalla, johon siis virka-aikana rakennellaan paloautoja. Kun ei pala mikään, niin sitten rakennellaan paloautoja. Ja nyt se on niin kuin 1 300 000 ja siitä seuraa se, että meillä on aika iso joukko tällaisessa mukautetussa toimenkuvassa. Ja kuinka me ollaan siinä onnistuttu, niin oli semmoinen tilanne, että yhdellä paloasemalla tämmöinen mukautetussa toimenkuvassa oleva henkilö saavutti sen eläkkeelle mahdollistavan iän alarajan, jolloin asema voisi tietenkin tilasi täytekakut ja rupesi järjestämään juhlia. Ja sitten tämä työntekijä soitti mulle, että voitaisiko pitää pieni palaveri, että kun hän haluaisi jatkaa tässä mukautetussa toimenkuvassa. Ja se mun mielestä osoitti sen, että hän oli niin kuin työssä viihtyminen oli ihan kympillä. Ja no kuitenkin sitten siinä hetki neuvoteltiin, niin mä sanoin, että sä saat tehdä ihan niin kuin sä haluat, että jos sulla on sellainen tahtotila, niin järjestellään tätä asiaa. No hän sitten hetken mietittyään niin sitten totesi, että ei kyllähän jää ja vapauttaa sen paikan sitten sellaiselle toimintakykyiselle henkilölle. Että tämmöinen on, niin kuin, voisiko sanoa, tämä meidän niin kuin yleiskuva, että tuohon, niin kuin tuohon 1000 hengen väkeen, niin siihen mahtuu kyllä sitten monenlaista henkilöä. Mutta se, mikä on meillä on tässä nyt niin kuin opittu, niin on nämä toimintamallit, että pitää olla pohjalla joku sellainen, minkä kaikki tietää, kuinka sitä. Mutta sitten kun me ollaan sen toimintamallin sisällä yksittäisen henkilön kanssa, niin sieltä me ei juuri kerrota sitten, mitä on sovittu. Ja sitten tuo yhteistoiminta
noiden ammattiyhdistysten kanssa, että meillä on, se on aika räväkkää porukkaa, että kyllä siellä jos on hippitulpas, niin kyllä se heti huomataan, että sieltä kyllä sitten sähköposti alkaa rallattamaan, että ollaan koitettu sitten, nyt meillä on esimerkiksi yksi tämmöinen organisointijuttu tässä menossa, niin kyllä me ollaan sitä niin kuin yhdessä valmisteltu ja ennen kaikkea totesin, että tätä ei ole päätetty vielä missään. Nyt on jotain sanottavaa, niin on puheiden aika. Mutta sitten kun tämä lyödään lukkoon, niin sitten me mennään sillä. Tässä tällainen lyhyt kuvaus, missä mennään. Joo, kiitos. Mä ainakin pääsin teidän kulttuuriin sisälle. Hyvin, hyvin valasit sitä, että minkälaisia siitä, että kuinka niin kuin erilaista ja ne on yksilöllisiä ratkaisuja pitkälti. Mitäs tulee mieleen, että jos ajatellaan, teillä oli yksi vanhempainvapaallakin ja sitten, että minkälaisia järjestelyjä teillä on tehty perheystävällisen, niin kuin muun elämän ja työn yhteensovittamisen näkökulmasta vielä niin kuin semmoisia, mitkä on kaikille niin kuin mahdollisia ja hyödynnettäviä? No me ollaan tietysti, me ollaan niin kuin hälytysorganisaatio ja me justiin tuossa kuunneltiin työvuorolista. Joo, meilläkin on se 7 päivän sääntö. Meillä tehdään 1,5 vuotta eteenpäin päivystyslistat niin kuin kertaheitolla. Ja niin kuin meidän kesken se tarkoittaa 6 viikon väliä, että sä tiedät sen hyvin pitkälle eteenpäin. Mutta kyllä meillä on kaikki nämä tämmöiset, voisiko sanoa, että yleiset hyvät käytännöt on käytös. Ja meillä on nyt tämmöinen uusi ilmiö, varsinkin näiden nuorempien henkilöiden kautta tullut. Meinasin tuossa jo sairaanhoitopiiriltäkin kysyä sitä, että miten tämä, niin kuin tämä nuorempi sukupolvi näyttäytyy teidän organisaatiossa, kun meillä se näyttäytyy tietynlaisena levottomuutena, että niin kuin haluavat yhtäkkiä tultuaan valituksi virkaan, niin sitten yhtäkkiä jotain muuta. Ja meillä on sellainen periaate, että me myönnetään niin kuin 2 kertaa palkkatonta virkavapaata ihan periaatteessa mihin tahansa, vaikka menisi toiseen laitokseen. Muutamat pelastuslaitokset ei myönnä ollenkaan näitä harkinnanvaraisia. Ja meillä oli sitten semmoinen oikein tosi hyvä kaveri, nuori kaveri, joka sopii hyvin palomieheksi. Hän haki virkavapautta. Ja mä itsekseni ajattelin, että tämä on niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä en tätä mielellään myönnä. Ja mä pyysin hänet sitten neuvotteluun, että tämä on peli selvä, että meillä on tällainen toimintamalli, että sä saat tämän totta kai, mutta ihan sairaasta mielenkiinnosta, että mitä sä aiot. Niin hän sanoi, että hän on nyt vähän yli 20, hänellä on 40 vuotta työuraa tässä todennäköisesti. Jos hänen toimintakyky yhtäkkiä menee, hän haluaa opetella toisen ammatin. Mä sanoin, että hyvää virkavapautta. Tämän tyyppisiä käytäntöjä meillä on, niin kuin myönnetään, jos jotain anotaan, ja se aina mahdollistaa sitten jollekin sijaiselle sitten niin kuin työkokemuksen ja pääsee sitten opiskelemaan, että ei olla nähty sitä niin kuin ongelmana. Meillä on sellainen hyvä reservi tuo sivutoiminen, eli tämä VPK-järjestelmä, että kun meillä joku paloasemalta lähtee, niin sieltä on helposti nostettavissa tämmöinen niin kuin muodollisesti epäpätevä henkilö kasvupaikalle, ja hän sitten voi lähteä opiskelemaan. Että meillä on niin kuin hyvä resurssi siellä, ja me hyödynnetään sitä kyllä tosi paljon. Mutta kaikki nämä tämmöiset hyvät käytännöt on kyllä niin kuin käytös. Meillä ei, niin kuin aika miesvoittoinen, niin ei tule näitä, mistä äsken kerroinkin, että kun meillä meni poika kouluun ja siinä alkuvaiheessa vähän oli tarve tämmöiselle, että ollaan vähän enemmän kotona. Ja kun molemmat on tämmöisessä työssä, niin kyllä sieltä sairaanhoitopiirin organisaatiossa tämä onnistui aivan hyvin, ettei siinä ollut yhtään mitään. Että kyllä se varmaan niin kuin pelastusalalla niin kuin naisten työpaikoilla tapahtuu sitten se enempi mukauttaminen kuin meillä. Että kyllä meillä, jos lapsi on ollut sairaana, niin kyllä se, melkein se äiti jää sitten sinne kotiin. Että. Ja varmaan muuallakin. Ei sitä nyt ole missään niin kuin erikseen, mutta se on varmaan niin kuin yleinen käytäntö. Joo. Mites Petri, tekee mieli aloittaa kysymällä, että kun kuulit tuosta sairaanhoitopiiri ja S-Market-kivistön toiminnasta, niin mitäs yhtäläisyyksiä ja mitä eroavaisuuksia sä ajattelit, että on teidän niin kuin perheystävälliset työpaikat toimintaa?
Melkein puheita loppuun. Onkohan tässä batteri enää jäljellä? No joo, tietysti varmaan samoja käytäntöjä niin kuin tässä työvuorosysteemissä ja kaikissa muissa, että periaatteessa jos vuorotyötä tehdään, niin siinä jopa on sillä tavalla, että 24/7 on se näissä kahdella asemalla siinä periaatteessa työvuorossa tietää melkein vuoden eteenpäin. Että se on hyvin säännöllinen, että sillä tavalla se on. Näin. Ja tietysti muillakin, tietysti meillä on 3 viikon tasoitusjakso yleensä, mikä meillä on ihmisillä tuossa vuorossa, mutta yhtä lailla se suunnitellaan sen eteenpäinkin 3 viikkoa, koska suurin osa myöskin henkilöstöstä tekee tuota virka-aika, eli päiväaikaa. Ja sitten oli 6 muuta asemaa, mitkä tekee sitten vähän erilaista työaikaa, mutta ympärivuorokausiasema tosiaan oli noin 2. Ja tuossa kun kuuntelin, että mekin tietysti ollaan aina tehty tätä sillä tavalla, jos kaverit, niin kuin Harri tuossa sanoikin, että jos meiltä henkilöstö haluaa pitää vapaata tai lähtenäkin muualle, niin aina se mahdollisuuksien mukaan mahdollistetaan, ja meillä se henkilöstö sen tietää. Ja sitten kun oli tähän hankkeeseen liittyvä se kysely, niin sieltä tuli kyllä vastauksena tuli se, että henkilöstö hyvin tietää, että nämä on niin kuin mahdollisia, ja siinä sillä tavalla se on ollut hyvin tiedossa se asia. Ja sitten yhden näkökulman voisin tässä niin kuin nostaa myöskin sen, että jos sit, kun meillä tuo hälytys tulee, ketkä on työvuorossa, lähtee suoraan siitä hälytykselle. Mutta lisävahvennukset saattaa hyvin tulla vapaalta, ja sitten myöskin tarkoittaa siitä, että siinä täytyy se perhe olla mukana. Että jos ollaan justiin lähdössä rippijuhliin tai johonkin muihin juhliin, ja sitten perheen isältä lähtee siitä niin kuin hälytykselle, niin kyllä sekin vähän niin kuin vaatii se perheeltäkin myöskin sitä ymmärtämystä ja myöskin mahdollisuutta antaa perhe lähteä. Ja sitten saattaa hetken päästä sit lähteä se perheen äite eikä sinne valokuita naisiin tekemään ruokaa sinne hälytykselle. Että tässä on aikamoinen, myöskin sitten taas heidän lapsille se pitää löytyä varmasti vähän niin kuin hoitoa, että siinä on taas sitten heidän kohdassa oma rinki, mihinkä sitten lapset saa hoitoa. Että kaikenlaista monipuolista toimintaa tässä tuntuu meillä olevan. Sanoit, että rinki, mihin lapset saa hoitoa, niin onko teillä joku palo pelastuskeskuksen puolesta järjestetty rinki tällä? Ei meillä sillä tavalla, mutta lähinnä sitten, ketkä tässä on palokunta naisia, niin ne voi katsoa toistensa lapsia. Siis sillä tavalla tarkoitetaan rinkiä. Kuulostaa mulle, että se on teidän molempien puheesta, että se on elämäntapa, koko perheen elämäntapa. Kyllä. Vielä kun nuoret on siinä, niin kuin tuossa tuli, että nuorisosastossa, ja heti kun ne täyttää 10 vuotta, ovat siinä 16 ikävuoteen asti sitten mennään hälytysosaston harjoituksiin. Ja sitten ollaan hälytysosasto, kunnes tulee se eläkeikä, ja sen jälkeen mennään sitten tukiosastoon, eli veteraaneihin. Että kyllähän tässä niin kuin koko elämän mittainen ura tässä on. Mitäs mainitsit sen kyselyn, henkilöstökyselyn, niin mikä sun mielestä oli keskeistä olennaista, että mikä sieltä nousi sen kyselyn pohjalta, mitkä asiat? No oikeastaan mikä siinä päällimmäisenä oli sillä tavalla, että se aika... Mikä sitä jäi mieleen oli se, että aika hyvin pärjättiin niissä sillä tavalla verrattuna niin kuin verokkiryhmiin. En nyt muista muuta semmoista nostoa, mikä tuossa äsken sanoinkin, että just sitä, että oli hyvin tietoisuutta siitä ja oliko tämmöinen, en nyt esimies työskentelyskin oli muun muassa siinä sanottu, että se on johdonmukaista. Se oli muistaakseni tämä yksi, mikä nyt tulee tästä mieleen. Siitä kyselystä. Mutta kaikin puolin sillä tavalla meni hyvin, että niitä kyselyitä on aikaisemminkin ollut ja Seinäjoen kaupungin kauttakin meillä on tullut näitä kysymyksiä. Mutta kumminkin tämä kysely oli sillä tavalla, että sitten on pari vuotta kuin edellisestä kyselystä, ja tämä oli tietysti vähän eri tavalla suunnattu kysely, niin muun muassa tulokset oli niin kuin paremmat sillä tavalla kuin edellisessä kyselyssä. Mites jos te ajattelette, että nyt olisi joku teidän palomies tai palonainen, palohenkilö, kun se sitten on, niin kysyttäisiin, että minkälaista perheystävällistä työpaikkatoimintaa teillä on, niin mitä se kertoisi? Joo, Joo kyllä me varmaan niin kuin kerrotaan, että toiminta palokunnassa on vähän sellainen niin kuin koko perhe on siinä sitten mukana ja että siitä syntyy sitten tällainen, että on mahdollisuus palokunta nuoriin, palokunta naisiin ja sitten myöskin meillä on nämä palomiesyhdistykset sitten vielä, jotka on sitten ihan tämmöisiä niin kuin palokunnan ulkopuolella olevia yhdistyksiä,
että varmaan on niin kuin kertoistu niin kuin monta ikkunaa, mistä voi nähdä tämän asian, että mä jotenkin niin kuin hirveän hyvin tiedän omasta kokemuksesta sen, että kun vaimo on sairaalassa töissä, niin siellä on tällaisia niin kuin salassa pidettäviä asioita ja ei niistä niin kuin tietenkään niin kuin kotia päin tuoda mitään, mutta sitten niin kuin tässä pelastuslaitoksella, tässä niin kuin palokuntakulttuurissa on vähän sitten, ei nimillä puhuta, mutta niin kuin niitä keikkoja käydään sitten läpi. Niitä käydään sitten, se on yksi elämäntapa myöskin sitten, että niitä niin kuin puretaan. Ja siitä oikeastaan meille kehittynytkin sellainen hyvä jopa perheystävällinen tapa, että jos on sellainen paha tilanne ollut, niin on monta vuotta omaan kokemukseeni perustuen niin antanut sellaisen ohjeen, että niitä ihmisiä ei saa päästää kotiin ennen kuin se on purettu. Ja siitä on tullut hyvää palautetta. Meillä on itsellä 4-5 tämmöistä henkilöä, jotka on saanut tähän niin kuin tällaisen purkutilanteen koulutukseen ja sitä ollaan kyllä hyödynnetty. Et meillä on jotakin tällaisia tosi pahoja tilanteita ollut, sitten kun ne on siellä käsitelty, niin ne on kyllä jälkikäteen sanonut, että kyllä teitte viisaan tempun, kun ette päästänyt kotiin. Et se romahdus tulee sitten siellä kotona. Että ja sitten vielä voisi sanoa näin, että meillä on joillekin paloasemille nyt rakennettu, niin kuin Seinäjoellekin, niin on rakennettu sellainen kohtuullisen hyvä sitten semmoinen vetäytymistila, oleskelutila. Ja sitten kun käy vieraita, niin joskus joku kysyy, että hei, mikäs homma tämä nyt on? Siellä on niin kuin vaikkapa saunan kyljessä sitten vähän parempi pukuhuone, jossa on sohvakalustua sun muuta. Ja sitten kun me kerrotaan, että tämä on se paikka, mihinkä se ryhmä, joka on ollut toiminnassa, niin tulee käsittelemään sen asian niin kuin se pitää käsitellä. Ja siitä ei yleisesti puhuta mitään. Mutta sitten siihen palokuntakulttuuriin kuuluu, että niitä keikkoja ehkä ei nimiä mainita, eikä osoitteita, eikä tämmöisiä, mutta sitä tapahtumien kulkua kyllä sitten käydään läpi. Ja siinä on niinku haaste sitten pitää niinku se hyvä henki siinä, että on henkilöitä, jotka ei ole ollut tehtävässä mukana, ja on henkilöitä, jotka on ollut, että siitä keskustellaan niinku näiden niinku vaitiolo- ja salassapidon niinku oikealla puolella. Mutta ei niin, että sitten nyt me ei voida puhua, kun sä oot tässä, että voisiko mennä pihalle. No sehän aiheuttaa katastrofin saman tien. Eli sitten meillä on vielä sellainen käytäntö valoasemalla, että kahvipöydässä ei käsitellä työasioita. Jos joku tulee ovasta valoaseman kahvipöytään ja sanoo, että terve, ja siinä on vaikka 5 ihmistä näin, niin hän voi siihen tulla. Ja se on niin kuin yleisesti sovittu, että jos on joku asia, jota käsitellään, se mennään hoitamaan kokoustilaan. Ja sitten kahvipöydässä puhutaan nyt vaikka sitten Formula 1-kisosta maanantai-aamuna, mutta koskaan siinä ei ole sellainen tilanne, että joku vaivaantuu, että hetkinen, onko teillä joku palaveri. Se on sellainen sovittu asia. Hyvä. Nyt mä tässä kohtaa niin kuin mietin, että pitäisikö meidän ottaa tuolta yleisöstä ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä, jos tulee. Mä oikein niin kuin uppouduin tähän tarinaa ja kulttuuria. Mietin itse mielessäni, että minkälaista se elämäntyyli on sitten niin kuin ihan jokaisen yksilön kohdalta ja mielenkiintoiselta vaikuttaa. Mutta onko nyt jotain ajatuksia? No, mä olin Lapuan poikien kanssa, jos nyt saa sanoa poikien kanssa, päällystöesimiehiä taisivat olla, niin samassa valmennuksessa tässä, mikä nyt Seinäjoella viimeksi oli, niin toivottavasti perin ei katoa, mutta kuulin siellä, että Lapualla on mahdollistettu, jos on perheellinen työntekijä päivystyksessä, niin sitten jouluaattona esimerkiksi, niin sitten on tullut joku toinen päivystämään siksi aikaa, että on päässyt katsomaan joulupukin saapumiseen. Eli se on niin kuin semmoinen hieno esimerkki. Mutta sitten toiselta puolelta, kun itse työskentelen Suupohjan peruspalveluliikelaitoskuntayhtymässä, eli tuotetaan näitä sote- ja terveyspalveluita, hyvin naisvaltainen yksikkö, niin hieman mietityttää se, että kuinka nämä pakolliset perhevapaiden jakautumiset sitten tapahtuu siinä vaiheessa, kun toinen työnantaja ilmoittaa, että nyt on tällä äidillä tilapäistä hoitovapaata käytettynä näin ja näin paljon, missä perheen isä on. Eli niin kuin tavallaan se perhevapaiden tasapuolinen jakautuminen, että se on sitten meillä toisella organisaatiolla iso kuormitustekijä se, että siellä on aina se äiti hoitamassa niitä lapsia ja
se aiheuttaa myöskin meille isoja ongelmia siinä, että kuinka me paikataan se, että teillä on hälytykset, meillä on asiakkaat, jotka on hoidettava. Haluatteko sitä tuohon? Apulan vaihto. Niin, se on taas mun vuoro. Joo, kyllä kyllä se oikeastaan tuommoinen, se on oikeastaan sitä yhteistyötä, millä tavalla näitä asioita sen loppuviime hoidellaan. Ja myöskin täytyy se olla, niin kuin vähän tuo esimerkiksi myöskin niin kuin kaksisuuntaista myöskin tämä, että kun on joustoa toisella suunnalla ja sitten täytyy myöskin vähän niin kuin joustoa toisellakin suunnalla, niin silloin saadaan asiat hyvin sujumaan ja vietyä niitä eteenpäin. Ja varmaan tuommoinen yhtenä kommenttina myöskin se, että jotka meillä nämä kehityskeskustelut, siihen liittyvät asiat on tuossa mukana, mutta yhdellä palossa, mikä tietysti on niin kuin vakinaiselle henkilöstölle pääosassa, mutta nyt on yhdellä asemaryhmän alueella, niin on otettu tämmöinen myöskin vapaaehtoishenkilöstölle kehityskeskustelut ja myöskin sillä tavalla haettu sieltä niitä ajatuksia, mitä vapaaehtoishenkilöstö niin kuin haluaa kehittää tässä niin kuin pelastuslaitoksia ja mitä ajatuksia heillä on esimerkiksi tähän henkilöstöhallintoon tai sillä tavalla, millä tavalla he voivat olla mukana. Joo, mun takia tähän vielä ihan lopuksi mieli kysyä, että kun puhutte niistä hälytyksistä ja työn luonne on sellainen, että hälytetään mitä yllättävimmissäkin kohdissa ja perheen pitää ymmärtää, onko sitten niin, että jos perheessä tulee joku hälyttävä tilanne, niin toimiiko se toisinpäin, että voisit sieltä työpaikalta käydä hoitamassa jonkun akuutin tilanteen kotona? No, nämä on tietysti tapauskohtaisia, mutta se on vähän viitaten tuohon, mitä Petri sanoi, että sitten joku paikkaa, että ei me, niin kuin siellä Lapuallakin, niin ei se valmius siitä vaarannu, vaan se paikataan juuri niin kuin Petri kertoi, että siihen tulee tämmöinen tuuraaja sitten siksi aikaa. Se on semmoinen hyvä käytäntö, se on myöskin täällä Seinäjoella, mutta kyllä mä luulisin, että semmoinen hätätilanne hoidetaan. Mulla tulee itsellä mieleen semmoinen tilanne, että muutama, tai on siitä jo useampi vuosi, niin nutin keikalla ja mun vaimo soitti, että koiralla oli mennyt tämmöinen oksa väärään kurkkuun. Ja mä sanoin, että mä en nyt oikeasti voi tulla, että meillä on elvytysmenus. että joskus voi näinkin käydä, mutta kyllä varmasti lähtökohtaisesti järjestellään. Se on aina ilmoitus sitten esimiehelle. Mä vielä, en tiedä paljonko tässä on aikaa, mutta no tää sammuu tää mikki sitten. Mutta ajattelin puoli minuuttia. Joo, tuoda esille semmoisen jutun, että kun meillä on 30 paloasemaa, niin meillä on sellainen yksi hyvä käytäntö ollut se, että meidän operatiivinen päällikkö tekee tämmöisen paloasemakierroksen ja tarkistaa tilat ja kysyy, että mitä tarvitaan, onko jotain, minkä pitää kiinnittää huomiota, ja sitten tehdään pöytäkirja, pannaan nimet alle. Ja jos tämä niin kuin päättyisi näin, että kukaan ei tiedä, mitä joku toinen on saanut, niin kaikki menisi hyvin. Mutta meillä kaaos syntyy siitä, että kun on ne omat tarpeet esitetty ja yhdessä käteltu, että tämä on hyvä näin. Ja sitten kun naapuriasemalle tuloakin uusi moottorirusku, niin se tarve syntyy siitä, kun naapuri on saanut jotain. Ja tämä on nyt niin kuin meidän seuraavan tällaisen tilaisuuden niin kuin näytelmä. Me näytellään tämä kohtaus siellä. Me siis esitetään tämä koko meidän väelle, että näin tämä homma toimii. Me näytetään esimerkki, tässä on pöytäkirja, tässä on nimet alla. Ja sitten näytetään se naapuriaseman pöytäkirja. Ja nyt siellä on sitten niiden välillä, ja sitten, että kun hallinto on toiminut näin. Niin tämä on yksi semmoinen, tämä pitää tapauskohtaisesti aina sitten käydä sille väelle ja ikään kuin vähän niin kuin väärinpäin kertoa. Että se tarve syntyy siitä, mitä naapuri on saanut, kun on saanut omat tarpeensa esittää. Puoli minuuttia taisi mennä. Joo. Hyvä. Kiitoksia Harri ja Petri. Annetaan tässä vaiheessa aplodit. Ja nyt mä sitten pyydänkin tänne Jaana ja Niilo ja Emilia ja Satu ja Kaija ja Katri. No, me tarvitaan varmaan sitten ottaa tähän Riitti kaikille sen. Ottaa oman.
Ja nyt jos ihan vapaa sana, että mitä ajatuksia tämä nyt, että olette tämmöinen maakunnallis-valtakunnallinen kehittäjäfoorumi nyt tässä, ja mitä kaikkia ajatuksia teillä on tässä aamupäivän aikana syntynyt, ja nimenomaan sitten ehkä niin kuin tästä maakunnallisesta ja valtakunnallisesta näkökulmasta, millä tavalla levittää ja juurruttaa hyvää perheystävällistä toimintaa. Ja sitten saa myös sanoa, mitä muita ajatuksia tulee, mutta mä ajattelen, että jos toi nyt vähän auttaisi sitten alkuun. No jos mä sitten aloitan, eli kiitos kaikille. Tämä päivä on ollut tosi hyvä. Eli nyt ajatellen niin kuin maakuntavalmistelun näkökulmaa, eli niin kuin Harrikin tuossa sanoi, että mitä itse on tässä niin kuin ajatellut, että tuleva maakunta, niin siellä tulee olemaan ihan oikeasti erilaisia organisaatioita, eri kulttuurit, jotka pitää sitten tietyllä lailla sulauttaa tulevaksi maakunnaksi. Ja näin ajatellen, että niin kuin perheystävällinen työpaikka, että se olisi meillä houkutteleva, eli me saadaan uusia työntekijöitä ja me saadaan pirettyä se asiantuntijaporukka, koska se tulee olemaan meillä myös se haaste, eli onko meillä ne asiantuntijat saadaan pirettyä, eli meillä on hyvä työpaikka. Ja ajatellen, niin kuin, että nyt sitten ihan oikeasti sinne tulee olemaan erilaisia organisaatioita, jotka sinne sulautuu. Ja nyt kun ajatellaan tämän päivän asioita, niin siihen pitää ihan oikeasti meidän satsata, ja me saadaan hyviä työkaluja. Eli kun itse olen tietysti kerännyt näitä asioita, tiettyjä asioita, eli se kulttuuri ensinnäkin, mitä sitten tuli taas sairaanhoitopiirin esityksessä tosi hyvin esille, eli kun se kulttuuri on siellä hyvin voimakas, ja nyt kun me ajatellaan, että meillä on vielä maakunnassa erilaisia kulttuuria, eli jokaisen organisaation oma kulttuuri, mikä meidän pitää saada tietyllä lailla yhtenäiseksi, niin sitä, että me pystytään sairaanhoitopiirien hyvää työtä nyt sitten hyödyntämään, eli millä lailla me saadaan sitä asennemuutosta yhtenäiseen toimintatapaan ja sitten sitä yhtenäistä ymmärrystä. Eli nyt niin kun tulevaa maakuntaa ajatellen, niin kaikki nämä hyvät tavat meidän pitää hyödyntää ja ottaa ne käyttöön. Ja sitten tätä niin kun sitoutumista, eli millä lailla me saadaan se henkilöstö ihan oikeasti sitten sitoutumaan tähän tulevaan maakuntaan. Eli siinä että se luottamus säilyy siihen työnantajaan, niin sehän on niin kun tosi tärkeä asia. Ja kun justiin tämä uusi tai nuori sukupolvi, joka tässä meille on tulos ihan niin kuin työntekijänä, niin se ei välttämättä enää ajattele niin, että nyt tämä on todellakin niin kuin mun eläkepaikka. Eli siellä voi yksäs haluta jotakin maailman ympärysmatkaa ja sitten meillä onkin asiantuntija lähtenyt. Eli millä lailla me saadaan ihan sitä henkilöä sitten sitoutumaan sinne työpaikkaan, niin se on sitten se meidän valtti, eli millä lailla me huomioidaan tämä sitten niin kuin työ ja sitten se muu elämä. Eli tämä muu elämä tulee kuitenkin olemaan tosi suuri asia sitten niin kuin tulevaisuudessa. Niin se, että minkälaisia pelisääntöjä ja minkälaisia toimintatapoja me luodaan, ja sitten ajatellen vielä, että meidän pitää katsoa ihan oikeasti sitten se yksikökohtaisesti, minkälaisia niin kuin yksiköitä, mikä on se tarve minäkin yksiköstä. Me ei välttämättä, me niin kuin maakunnassa me luodaan tietyt raamit sille toiminnalle, koska se toimintahan siellä pitää olla se pohjana, mitenkä me saadaan ne palvelut tuotettua. Niin se on kuitenkin se pohja sille. Ja sitten se, että me ihan oikeasti saadaan sellainen tasapuolinen oikeudenmukainen toimintatapa kuitenkin huomioiden ne yksilöt. Ja sitten se, että tämä esimieskoulutus, mitä mä koin hirveän tärkeänä, eli se, että esimieshän on, niin kuin Karikin siinä jo sanoi, että esimies on se avainasemassa siinä toisen pään kautta kuoren ja niin puu ja kuoren välissä, eli se esimies on se lähin, joka vie sitä ajatusta sitten siellä yksikössä eteenpäin, ja se tuki sitten esimiehelle ja niitä työkaluja sille esimiehelle. Eli saadaan se sellainen tasapuolinen toiminta, ettei sitten työntekijät voi sanoa, että tuolla sanottiin näin ja tämä meillä sanotaan näin.
Eli tulos ja sellainen yhtenäinen tapa toimia. Eli tosi, tosi hyvä päivä, että kiitos teille kaikille. Eli tätä me viedään maakunnassa nyt eteenpäin. Eli sitten varsinkin, kun meillä on nyt näitä kouluttajia, ja nythän se meinaa sitä, että kun lait tulee voimaan, niin sitten me pystytään ruveta suunnittelemaan näitä jatkoja. Eli sitten millä lailla me pystytään hyödyntämään sitten näitä kouluttajia sitten niissä organisaatioissa. Ensi vuosihan tietty menee vielä, jokainen organisaatio pyörii omalla laillansa ja toivottavasti he vievät nyt jo sitten siinä omassa organisaatiossa tätä ajatusta eteenpäin. Mutta tämä tulee olemaan meidän linja kuitenkin tässä henkilöstöpolitiikankin yhtenä osana on tämä perheystävällinen työpaikka ja siihen tullaan näitä toimintatapoja kehittelemään ja se, että nämä otetaan nyt kaikki nämä hyvät tavat, eli otetaan ne joka paikasta ne hyvät tavat sitten tulevaan maakuntaan. Jos nyt jatketaan vielä tällä maakunnallisella tasolla, niin tosiaan tuosta olen itse ollut tässä viimeisimmässä esimiesvalmennusryhmässä, niin kuin sanoinkin, ja olen vähän siihen suunnitellut semmoiseksi LLK:n tämmöiseksi kehittämiskohteeksi, että mitä sitten lähdettäisiin esimiesten kanssa työstämään eteenpäin, niin semmoista yhteensovittamisen käsikirjaa, että vaikka sairaanhoitopiiri totesi, niin tilanteet on aina yksilöllisiä, mutta sitten kuitenkin esimiehelle tukea antaa se, että jos on niin kuin jonkinlaiset yhteiset pelisäännöt sovittuna, että on esimerkiksi niin kuin sovittuna se, että kuinka pitkäksi aikaa esimies voi päättää vaikka 3-vuoroyksikössä, että yksi työntekijä saa tehdä vaikkapa yhden työvuorolistan ajan pelkkää päivävuoroa sen takia, että on niin kuin joku tiukka tilanne kotona, mahdollisesti ohi menevä, joka vaatii niin kuin ratkaisua. Eli tavallaan se, että esimiehet niin kuin kaipaa omaksi tueksensa sitä, että he voivat niin kuin sanoa, että minulla on valta päättää näin. Jatkosta neuvotellaan sitten jossain muussa yhteydessä, niin että käydään niin kuin ne yhteensovittamisen pelisäännöt läpi. Että vähän niin kuin vartutyyppisesti rakennetaan myöskin näitä perhe-elämän asioita eteenpäin. Ja sitten Kaija, muistan tuossa sanoa, että meillä on henkilöstöpolitiikan valmistelun osalta menossa kysely koko siirtyvälle henkilöstölle, että nyt on niin kuin jokaisella työntekijällä mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälaista henkilöstöpolitiikkaa tullaan tekemään. Että sitä tärkeämpää on nostaa siellä sitten esille näitä työn ja perheen yhteen tai työn ja elämän yhteensovittamisen kysymyksiä. Että hyvin laajana käsitteenähän se joudutaan niin kuin jatkossa tarkastelemaan, että mitä se tulee olemaan. Mietin sitä, että tässä vähän niin kuin jatkaa näihin kahteen edelliseen puheenvuoroon, että mun mielestä tässä tänään korostuu tosi hyvin se, että tarvitaan niitä yleisiä, yhteisiä niin kuin toimintalinjauksia, mutta sitten tarvitaan myös niitä yksikkökohtaisia ratkaisuja, koska varsinkin suuressa organisaatiossa se työ voi olla niin kuin erilaista eri yksiköissä. Ehkä se on tullut vähän näissä muissakin meidän näissä kehittämisverkoston tilaisuuksissa esiin se, että tarvitaan yhteistä, mutta sitten täytyy katsoa ehkä yksikkökohtaisia ratkaisuja ja sitten taas mennä ihan sille yksilötasolle tietenkin siellä lopussa. Mutta se ei tarkoita sitä, että se jäisi jotenkin niin kuin ihan ilmaan leijumaan tai että se esimies jäi sitten yksin niiden ratkaisujen kanssa, vaan tosiaan se siihen semmoiset yleiset raamit on kehitetty, niin silloin se on niin kuin toimivaa se työ- ja muun elämän yhteensovittamisen käytäntö. Mä sanon niin kuin kaksi asiaa, jotka on ehkä enemmän kysymyksiä kuin mitä muuta, niin jäin sitä miettimään, että tänään puhuttiin aika paljon siitä, siis työvuorosuunnittelusta, mikä ei ole mikään ihme, koska nyt meillä oli kaikissa kolmessa työpaikassa tehdään vuorotyötä. Ja silloin ja puhuttiin siitä, että miten voi niin kuin tavallaan, mikä se läsnäolo työpaikalla tai sitten se vapaa aika, jolloin ollaan niin kuin pois sieltä työpaikalta. Mutta jos tässä on mahdollisuutta, niin hienoa kuulla vielä sitä, että mitä ratkaisuja teidän työpaikoilla on tehty silloin, kun ollaan siellä työssä. Siis silloin, että silloin kun ollaan paikalla, niin mitä ne ratkaisut silloin on? Niin tämmöisestä olisi kiva kuulla. Ja tuo oli yksi asia. Ja sitten tuli semmoinen vielä toisena, joka jäi askarruttamaan, oli se, että
eniten tuli tässä pelastuslaitokseen esimerkissä se, että siellä oli, kerrotte siitä, että se oli se naistyötekijä, joka oli jäänyt pidemmälle perhevapaalle, niin semmoinen kysymys, että voisiko olla, että siellä olisi kenties niillä palomiehilläkin tämmöisiä niin kuin toiveita tai tarpeita, ja miten ne voitaisiin niin kuin tuoda esiin, että onko, voidaanko ne niin kuin tavallaan toteuttaa, tai miten sitä kulttuuria voitaisiin kenties kehittää sillä tavalla, että niitä uskaltaisi kenties tuoda esiin. Siis tässä nyt ehkä viittaan oikeastaan siihen, mitä tuossa työterveyslaitoksen kyselyissä on tullut esiin, että monesti miesvaltaisella työpaikalla voi olla niin kuin vähän sellaista, niin kuin, että ei uskalleta näitä tämän tyyppisiä toiveita tuoda esiin, koska se kulttuuri on vähän rakentunut sellaiseksi, että päällisen äiti jää hoitamaan lasta, mutta silti siellä voi olla tämmöisiä toiveita. Mutta se vaatisi niin kuin sellaista ilmapiiriä, jossa uskaltaa tämän sanoa. Mutta onko niin kuin tämmöisestä kenties keskusteltu? Ja tämä nyt jää ehkä vähän, tätä varmasti on niin kuin tosiaan monella työpaikalla, mutta nämä tuli nyt mieleen tästä, mitä tänään oli esimerkki. Kiitos. Mä jatkan eka vähän tuosta, mistä Jaana lopetti. Eli itse tutkin erityisesti miesten työ- ja perheen yhdistämistä. Ja kun kuuntelin tätä, niin on pakko liittää siihen, että tosiaan tutkimuksissa tulee niin kuin esiin, että tällaisessa hyvin miesvaltaisissa niin kuin organisaatiokulttuurissa usein jää niin kuin ne käytännöt sinne elämään, että sitten ei ehkä huomata, että se maailma niin kuin ympärillä muuttuu, ja nykyään puhutaan paljon tämmöistä osallistuvasta isyydestä, ja että ehkä isillä, niin kuin, kun puhutaan nyt tästä nuoremmasta sukupolvesta, alkaa olla vähän niin kuin erilaisia käsityksiä siitä vanhemmuudesta ja siihen niin kuin osallistumisesta. Että uskaltaako sitten siellä miesvaltaisessa organisaatiossa sitten tosiaan tuoda näitä niin kuin esiin, että meidän perheessä on ajateltu, että isä on puoli vuotta kotona. Että toisenlaisessa, itse tutkin myös niin kuin asiantuntijaorganisaatiossa, niin niissä alkaa jo enemmän niin kuin olla se, että se ei ole aina automaatio, että se on se äiti, joka jää kotiin. Että ehkä vähän myös jätän niin kuin ilmaan tämän, että kun me puhutaan nuoremmista sukupolvista, niin myös vanhemmuus näissä nuoremmissa sukupolvissa niin kuin on muuttunut. Ja että kuinka valmiita sitten erilaiset organisaatiot on ottamaan näitä. Ja tämä itse asiassa tuli esiin myös niin kuin sairaanhoitopiirillä, joka on sitten taas niin kuin naisvaltainen, tai hoitajistossa on niin kuin naisvaltaisuutta, niin myös siellä niin kuin kysyin ihan suoraan ja pelottomasti, että oletteko miettinyt, että mitäs jos se olisikin se teidän puoliso, joka pitäisi niitä vanhempainvapaita, ja että se ei olisikaan aina niin kuin se sairaanhoitajan äiti. Ja sitten tähän maakunnalliseen, minusta on nyt todella mukava kuulla, että maakunta on niin kuin ottanut tähän nyt niin kuin askeleen mukaan lähteä ja on täällä kuuntelemassa näistä niin kuin tosi hyvistä käytännöistä, mitä eri niin kuin organisaatiot täällä maakunnassa on toteuttanut, ja ehdottomasti kannatan niin kuin yhteistyötä tietysti kaikkien kanssa, mutta kuten toin tässä esiin, että niin kuin sairaanhoitopiiri on niin kuin avoimesti lähtenyt kuuntelemaan sitä omaa kulttuuria, ja siihen mä niin kuin kannustan sit tietysti maakuntaakin, että niin kuin lähdetään sille aika avoimesti miettimään. Ne hyvät käytännöt on niin kuin tosi tärkeä asia, mutta se, että kerätään vaan hyviä käytännöitä ja otetaan ne niin kuin käyttöön ilman niiden niin kuin miettimistä, että miten ne sopii niin kuin maakuntaan ja tällä tavalla, niin ehkä sitä kannattaa välttää, että ei puhuta vaan niin kuin hyvistä käytännöistä, vaan laajemmin mietitään sitä. Joo, eli mulle tästä hyvistä käytännöistä jäi nyt päällimmäisenä mieleen näitä palolaitoksen esimerkkejä siitä johtamiskulttuurista, että hyvin tällaista palvelevaa johtamista saunotaan työntekijöiden kanssa siellä ja ollaan oikeasti tukena siinä, ja varmaan tässä perheystävällisyydessäkin lähdetään siitä, että se johtamiskulttuuri myös murretaan, että näen, että tällaisia hyviä toimintatapoja on jo maakunnassa paljon. Näin hankkeen edustajana näen tämän lasten oikeuksien kytkeytymisen tähän kokonaisuuteen, sillä kun puhuttiin tästä aikaisemmin näistä laajoista kokonaisuuksista, niin lasten oikeudet toteutuu silloin, kun vanhemman tuki mahdollistuu, ja se voi olla myös tällainen työelämän yhteensovittamiskysymys. Ja muuten näin, niin kuin, jos vielä tähän hankkeen
jäljellä olevaan aikaan, niin näen sen, että on tosi tärkeää, että tässä vaiheessa on päästy siihen pisteeseen, että tätä on saatu myös tänne maakuntaan istutettua, myös tämä henkilöstöpolitiikkaan, että tietenkin hankkeiden niin kuin suurin kysymys on tietenkin tämä juurruttamisasia, ja mun mielestä se on niin kuin todella tärkeää. Kannustan siihen myös muita maakuntia, että oikeasti silloin, kun uutta organisaatiota pykätään pystyyn, niin tämä henkilöstöpolitiikka ja sen perheystävällisyyden huomioiminen siinä niin on todella tärkeää. No, ensin kiitos kaikille, jotka tänään on kertonut esimerkkeistä. Ne oli kaikki semmoisia, mitä tosi mielellään kuuntelin. Ja mä ajattelin, vaikka LAPE-hanke saattaa päättyä jossain vaiheessa, niin tärkeintä on se, että miten tämä jatkuu, tämä homma. Mä itse uskon, että sitä kannattaa jatkaa. Ei sen takia, että se olisi niin kuin helppoa aina, vai että olisi helppo ottaa puheeksi erilaisia asioita, vaan mä uskon siihen, että kun yhdistetään tai yhteensovitetaan työtä ja muuta elämää, niin silloin ollaan ihan niin kuin niiden peruskysymysten äärellä, jotka on meille jokaiselle tärkeintä, jotka töitä tekee, niitä jokaisen perheelle tärkeitä, mutta myös sen työn kannalta ihan oleellisia. Jos siinä onnistutaan hyvin, niin se voi pikkuhiljaa muuttaa sitä kulttuuria monella tavalla parempaan suuntaan, kun opitaan puhumaan näistä asioista. Ja jotenkin siinä pelastuslaitoksen teidän esimerkissä niin tuli se kulttuurin merkitys valtavan vahvasti. Mutta yhtä hyvin se tuli sitten näissä muissa, mutta vähän niin kuin toisella tavalla näkyviin sillä, että uskaltaako sanoa esimiehille, että mulla olisi tämmöinen toive tai tarve, ihan yksinkertaisia asioita. Tai voiko sen sanoa, tai voiko niin kuin esimies siihen reagoida ilman, että sitten tulee tämmöinen, että naapuri sai, niin mullakin on tarve johonkin juttuun, mikä ei ole mikään kaikkein helpoin asia työyhteisölle. Ja mä toivotan hyvää jatkoa teidän työskentelylle tällä alueella, ja pidän sitä hyvin tärkeänä, jos siinä pääsette eteenpäin ja pystytte vaan määrätietoisesti ja johdonmukaisesti, niin kuin te kehitätte toimintatapoja, niin tässä tulee yksi lisää vähintään. Kiitoksia. Tänne jäi ehkä pari kysymystä ilmaan pohdittavaksi, mutta sehän on hyvä, koska niin kuin Millokin tuossa totesi, niin sitä jatkuvuutta, niin aina on hyvä jättää jotakin matkaevästä kaikille mieleen. Ja me ollaan niin kuin pysytty suurin piirtein aikataulussa, että tässä vaiheessa kiitetään meidän, onko se nyt makuvaltakunta asiantuntijaryhmää, raatia tässä, jotka sitten sanovat lopuksi omia ajatuksia, mikä kytkeytyy. Mun mielestä teidän niin kuin puheenvuorot, mä oon oikein ilahtunut, että ne kytkeytyy niin hyvin siihen, että mitä tästä niin kuin eteenpäin. Et annetaan teille aplodit myös. Ja nyt sitten mä alan ihmettelen tässä, kun en muista, että onko sovittu, kuka täällä Pohjanmaalla sanoo sitten viimeisen sanan. Onko se Auli vai Satu? Eli nyt ihan vaan lopuksi sitten. Viimeiset sanat. Joo, viimeisenä sanoina se, että työ jatkuu ja perheystävällisyyttä kehitetään ja viedään eteenpäin ponnekkaasti myös Etelä-Pohjanmaalla. Kiitos. Ja sanotaan varmaan hei vielä se, että näissä merkeissä tavataan sitten siellä syys-lokakuussa Lahdessa seuraavan kerran. Silloin Päijät-Hämäläiset työpaikat äänessä. Kiitoksia kaikille. Mukavaa päivänjatkoa.